Olkoon Jumalan, joka antaa meille voiton meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Sen tähden, rakkaat veljeni, olkaa lujat, järkähtämättömät, aina innokkaat Herran työssä tietäen, että teidän vaivan näkönne ei ole ollut turhaa Herrassa. Korinttolaiskirjeen 15. luvun mukaan. Rakkaat siskot ja veljet, on ilo olla täällä Turussa. Ja ihan ensimmäisenä täytyy sanoa tuosta vielä ylistyksestä, niin tiedättekö, kun Keniassa olimme vuosi takaperin, ja siellä tuli samalla tavalla ongelma kesken kaiken, että äänentoisto lakkasi, sähköt katkesi, ja siellä oli monta tuhatta ihmistä ympäri Afrikkaa ja maailmaa siinä parantumiskonferenssissa, niin tiedättekö, mitä ihmiset teki silloin. Siellä välittömästi, kun tämä kaikki tapahtui, niin koko seurakunta ratkesi rukoilemaan kielillä. Ja se oli valtava pauhu, mikä tuli sen rukouksen kautta, kun kansakunnat eri puolilta maailmaa rukoili yhdessä. Ja tiedättekö, se oli vain hetki, niin sähköt palautui, äänentoista palautui ja ylistystä jatkettiin. Ei se ole sen kummempaa. Ei se ole sen ongelmallisempaa. Ja tiedättekö, sen jälkeen tuli profeetallinen sanoma, että tämä kaikki tapahtui vain sitä varten, että Israel tarvitsi juuri sillä hetkellä välitöntä tuli tukea siinä tilanteessa, missä Israelin kansa oli. Me emme tässäkään tiedä, kun teille tuli tämä tilanne, että meidän ehkä olisi pitänyt rukoilla yhdessä, ruveta rukoilemaan, koska Israelissa saattaa olla joku tilanne, että sillä olisi tarvittu erikoistukea. Me olemme tiedättekään tattelemattomia. Aamen. Mutta me korjataan se nyt. Haarede se korodosso korodosse kele parada. Aase kele massakato jollo rodosso korodo. Aie kele marada se kenja. Kiitos Jeesus, allekelemassa kielle marada. Herra, kiitos sun veresi voimasta tässä salissa tänä iltana. Ja kiitos Isä, että sinä olet poikasi kautta, pyhänkisi kautta meidän keskellemme. Kiitos Isä siitä, että sinä rakastat meitä jokaista täällä tänä iltana. Isä, kiitos sinä puolet sinun rakkautesi, voitelun ja voiman meidän keskellemme. Isä, anna tänä iltana jokaisen kokea, että sinun poikasi verihaavan kautta jokainen täällä olisi syvän ilmestyksen siitä, mitä on kokea, että me on Isän rakastama lapsi. Että on Isän rakastama lapsi, joka saa olla Isän mielisuosion alla. On Isän rakastama lapsi, joka Isä haluaa tänä päivänä koskettaa, parantaa, vapauttaa, pelastaa. Sinä, joka et vielä tunne Jeesusta. Jumalan pyhänkin on henkensä kautta meidän keskellämme. Ja Jumalan pyhänkin haluaa tässä hetkessä jo vuodatta parantavan voitelun meidän yllemme. Jumalan parantava virta on tässä salissa. Täällä on Jumalan voima meidän keskellämme. Ja sinä, jolla on kihti, Jumalan voima haluaa tässä hetkessä oikein koskettaa sun jalkateräsi ja jalkojen alueet, ota parantavaa voitelu ja voima vastaan. Sinä, jolla on tenniskyynärpää Jeesuksen verihaavan kautta, joka on myös leikkaukseenkin, niin Jeesuksen veressä on valtava voima, se riittää. Herra lähetti sanansa ja parantaa tänä iltana Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Ja Herra, siitä valtavasta voimasta, joka tulee sieltä Golgatan korkeimmalta ristiltä, niin kiitos Herra siitä, että siitä riittää ihan jokaiselle. Täällä on muuten joku henkilö, jolla on keuhkojen alueella ongelmia. Ongelmia nimittäin hengityksessä, ja sinulla ei ole astmaa, se on tämmöistä kroonista keuhkotulehdusta, joka on jatkunut pitkään, mutta tänä iltana Jumala koskettaa parantavalla kädellä. Ota vastaan. Jeesuksen verihaavoissa on valtava voima tänä iltana. Kiitos Herra siitä, että sinä, jolla on valtava kipu tällä hetkellä, sillä rintakehän alueella, rakas sisko, ota vaan vastaan ja juo sitä Jumalan parantavaa voimaa, sitä parantavasta virrasta, ja minä vain julistan sisään, niin se on täysin terve Kristuksessa. Sinä olet täysin terve Kristuksessa. Jumalan voima on meidän keskellämme. Arede, keserede, kerede, kerede, kerede. Herra, kiitos, sinä vapautat tänä iltana ihmisiä, rakkaita siskoja, veljiä, kahleista ja sidoksista. Täällä on sellainen henkilö, jolla on sidos liittyen sanan alkoholiin. Jumalan voima tulee tänä iltana katkaisemaan sen kahleen sinun elämästäsi. Joten ota vaan vastaan ja ala kiittämään ja ylistää Herraa siitä. Ja huomaat, kun tänä iltana menet kotiin, ei enää muuten pysty tarttumaan kaljapulloon. Et pysty enää juomaan, koska Jumalan voima on vaikuttanut niin, että hän on katkaissut sen sidoksena. Kaikki kunnia tässä vaan yksin taivaalliselle Isälle. Kaikki kunnia vain Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tiedättekö,
Me ollaan tultu tuolta Kolarin seudulta ja me ollaan innokkaina Veijon kanssa julistamassa täällä Turussa tänä iltana evankeliumia, koska me olemme nähneet siellä Lapissa, mutta tänä syksynä myös täällä Suomen alueella, Etelä-Suomessa, Länsi-Itä-Suomessa, niin me olemme nähneet, kun Jumalan voima on lähtenyt ilmestymään aivan uudella tavalla, uudella voimalla. Ja sen takia me emme enää kumartele kuvia, me emme kaunistele, vaan me lähdemme suoraan asiaan, koska aikaa on vähän ja meidän täytyy Jeesuksen verihaavan kautta käyttää se aika oikein. Tiedättekö, oli mielenkiintoinen matka tuonne Lapin alueelle ja viimeisenä iltana, kun olimme siellä, niin Jumalan pyhänkin laski siihen kokoukseen murtavan ja särkevän hengen, kun siellä oli tämä mies, joka oli Hilja Aaltosen laulut säveltänyt henkilö. Ja tiedättekö, Jumalan voima vaan mursi ja me vaan itkimme Lapin puolesta. Me vaan mursimme siellä sidoksia ja henkivaltioja ja Jumalan voima tuli ja me uskomme, että se on totta, se ilmestys, joka Jumala näytti liittyen sanan Lappi. Miten Jumalan tulet lähtee sillä virtaan, me uskomme siihen, että Lappi tarvitsee herätystä. Jumalan erikoisvoitelu ja voima tulee sinne Lapin alueelle ja se tulee virtaamaan tänne alaspäin. Ja tiedättekö, mielenkiintoinen tilanne, se sanoma, jonka Jumala laski sinne sydämeen, niin kun Herra sitä ilmestystä antoi, niin tämä sananpaikka, kuunnelkaa tarkkaan, Jesaja 14. Sinä sanot sydämessäsi, minä nousen taivaaseen, korkeammalle Jumalan tähtiä. Minä istuimeni korotan ja istun ilmestysvuorelle pohjimmaiseen Pohjolaan. Se on Jesaja 14 ja 13. Ja rakkaat siskot ja veljet, me tiedämme, että tämä sananpaikka tarkoittaa liittyen sanan paholainen. Ja tiedättekö, Jumalan pyhänkin vaan lähti näyttämään siellä tätä profetian sanomaa, mikä Jumala toi ilmestyksenä tämän sananpaikan, että tämä Jumalan voima haluaa murtaa tämän pohjimmaisen Pohjolassa olevan tämän valtavan sidoksen. Ja tiedättekö, jos me mietimme, että se itse asiassa on tapahtumassa siellä. Siellä on valtavia konferensseja ollut, missä on rukoiltu ihmisten ja tämän Pohjolan puolesta. Ja tiedättekö, se näkyvä merkki on siitä, että tämä Rovaniemellä, tämä joulupukin maa, ajatelkaa meidän kansamme keskeltä lähtee kaikkein syvin valhe, mitä voi olla liittyen siihen, että joulun sanoma vesitetään täysin. Ajatelkaa, se on meidän kansamme keskellä, joka menee ympäri maailmaa. Se on se pimeyden ja pahuuden voima, joka vaikuttaa meidän Lapin alueella siellä. Ja tiedättekö, Jumalan pyhäkin vaan näytti, että sen takia tämä voima, kun on lähtenyt heikentymään siellä, niin siellä on tämä joulupukin maa, niin se on siellä tänä päivänä, se on vaikeuksissa. Niin kuin tämä veli sanoi, että jakkaraa horjutetaan siellä tämän ison alta, mutta Jumalan pyhänkin näytti meillä siellä Lapissa, mikä on tämä ilmestysvuori siellä. Mikä on se paikka, jossa tämä pahuuden voima, missä tämä on se ydinpaikka, ja Jumalan pyhäkin näytti meille asioita, mitä meidän tulee tehdä. Ja tiedättekö, me tiedämme, että tämä tarkoittaa, että Jumalan virta vaan lähtee virtaamaan, kun Jumalan kansa nousee ja lähtee käymään tätä pimeyttä vastaan myös tässä kansassa. Ja itse asiassa me olemme jo herätyksen ilmapiirissä. Tämä kaikki, mitä Suomessa tänä päivänä tapahtuu, tämä on herätyksen ilmapiiriä. Me näemme sen meidän yhteiskunnassamme. Me näemme sen, mitä hallitus ja eduskunta tänä päivänä päättävät. Ajatelkaa, aivan niin kuin hengelliseltä kentältä voisi suoraan sanoa, kun mietimme sitä, että meillä on siellä vanhuskaat päättäjät tänä päivänä. Ja täytyy sanoa, että tämä pitää Suomen kansan yltä murtua tänä päivänä. Me ajattelemme, että kun tietyllä tavalla me Jumalan sana luemme, tietyllä tavalla me toimimme sen tietyn kapean kuvan mukaan, niin se on vaan oikea kristillisyyttä. Mutta minä uskon itse asiassa, että se, että kun me näemme, että meidän pääministerimme edustaa tiettyä uskontokuntaa, Timo Soini, meidän sisäministerimme, ministerimme edustaa tiettyä uskontokuntaa. Jokaisella ryhmällä on omat vivahteensa. Siellä on myös vajavaisuutensa liittyen Jumalan sanaan. Mutta kaikki, mikä on se pohja, on se jokaisen henkilön kohdalla. Aivan niin kuin eduskunnassakin nämä kaksi miestä, niin siellä on, että Jeesus Kristus on heidän elämänsä Herra. He perustavat toimintansa Jumalan sanan. He tunnustavat Jeesus nimeä. Ja tiedättekö, se riittää. Se riittää, koska Jumalan vanhurskaus saa sitä kautta tulla tämän kansan keskelle ja huomaa, miten maailma reagoi, miten pimeyden valtavoimat reagoi, kun nämä miehet, Jumalan vanhuskaat miehet, ovat lähteneet tekemään Jumalan mielenmukaisia päätöksiä, että tämä kansakunta nousee jälleen jaloilleen. Se tarkoittaa silloin säästötoimenpideitä meiltä kaikilta. Se tarkoittaa, että jokainen meistä laittaa oman kekonsa likoon, kantaa vastuun, kuka millään tavalla, että se korruptio, mikä tämän kansan keskellä on, se saataisiin häviämään. Mutta tiedättekö, huomaa,
huomaatteko, pimeyden voimat ja ne, jotka vastustaa Jumalan sanaa, ne lähtevät nousemaan. Se on aivan ilmiömäistä. Ja tiedätkö, kaiken keskellä, mitä me olemme nähneet tässä kansassa, niin huomaatteko, että kaikki ne eduskunnankin keskellä, jotka tuovat sitä Jumalan vanhurskautta esille tavalla tai toisella, niin yritetään teilata tänä päivänä, yritetään halventaa, yritetään saada hiljaiseksi. Ja se on aivan sama hengellisellä kentällä. Sinä, joka haluat syttyä Jumalan tulesta, niin tiedättekö, se on aivan takuu varma tämä työetu, että sinut yritetään kaikilla tavalla teilata. Mutta älä anna periksi. Paljon parempaa on vielä tulossa. Amen. Paljon parempaa. Ja sen takia, että täällä on miehiä ja naisia, jotka Jumala on vienyt sinut tosi syvien vesien kautta. Että sä oot saanut vapautuksen sanasta ihmispelko. Sä tiedätte, kun herätyksen ilmapiiri on tämän kansan keskellä. Ja herätyksen voima tulee tähän kansaan yhä väkevämpänä. Me emme voi miellyttää tätä maailmaa. Me emme voi miellyttää sitä, mitä ihmiset ajattelevat. Ja meidän tulee olla täysin vapaita siitä. Siksi, rakas sisko ja veli, sinä olet siinä koulussa, missä tällä hetkellä olet. Mutta se on hyvin, sulle tulee käymään, kun sinä pidät vaan kiinni Jumalan sanasta, mitä Jumalan sanassa sanotaan. Ja tiedättekö, oli mielenkiintoinen tuolla pohjoisen reissulla, kun Jumalan parantavat voimavirrat oli siellä kokouksissa paikoilla. Haluan sytyttää oikein, ennen kuin Veijo lähtee pääsaarnaa julistamaan, niin tiedättekö, oikein avaa sydämesi siihen. Avaa sydämesi, mitä Herra haluaa tänä iltana tehdä. Ja siellä Lapin alueella, niin yhdessä kokouksessa Jumalan pyhänkin vaan antoi tiedon ja viisauden sanoja, että tänä päivänä tässä kokouksessa Jumala parantaa selät. Ja tiedättekö, samalla hetkellä, kun tuli se sanaa, että Jumala parantaa jonkun selän. Kaksi naista oli kokenut, Jumalan voima kosketti sillä hetkellä. Amen. Jumalan voima teki työn. Olimme tilanteessa, jossa siellä oli myös henkilö, joka oli tosi vahvojen ja voimakkaiden sidosten alla. Ja tiedättekö, Jumalan voima oli siinä kokouksessa niin vahvasti, että me rukouspalvelu aloitettiin. Ja tämä henkilö seisoi siinä rukouspalvelussa. Ja tiedättekö, tämä naisen kahlit ja sidokset, kun lähti siinä aivan Jumalan läsnäolossa, lähtivät katkeamaan ja lähti nämä henget ulos, niin tiedättekö, se oli täydellinen vapautus tälle naiselle. Täydellinen vapautus. Tiedättekö, me näemme sitä, kuinka Jumalan auktoriteetilla ja arvovallalla, kun me julistamme Jumalan sanaa, niin tiedättekö, henkivallatkin on meille alamaisia. Ja tiedättekö, se mitä Jumala haluaa hänen kansalleen tänä päivänä sanoa, että meidän tulee omistaa se arvovalta, se perintö, jonka Jumala on meille antanut. Mutta se tulee sen tietyn koulun kautta, missä sinä olet. Ja kohta kerron vähän enempi liittyen yhteen asiaan, jota Jumala on laskenut sydämelle, missä meidän tulee tehdä totisesti parannusta Jumalan rakkaudesta käsiin. Ja oli tilanne, kun olemme Suomea kiertäneet nytten, niin Seinäjoella olimme. Ja samalla tavalla Jumalan pyhä henki antoi tiedon ja viisauden sanat. Täällä on henkilö, jolla on suonikohjut jalassa. Ne vaan tänä iltana parantaa, koska Herra lähettää sanansa ja parantaa. Ja tällä viikolla tuli viesti naiselta sieltä, että totisesti Jumala kosketti hänen jalkojaan ja suonikohjut parani. Haluatko kuulla lisää? Haluatko kuulla lisää? Amen. Oli eräs äiti, joka sai tuskaisen viestin, että hänen poikansa oli sairastunut pehmyt kudos syöpään. Kurkun alueella oli tämä syöpä ja se oli perjantai-ilta, kun tämä äiti soitti ja pyysi rukousta poikansa puolesta, että maanantaina aloitettaisiin sytostaattihoidot. Nuori poika joutui koulun ja kaiken jättämään kesken. Ja ajatelkaa, se oli lyhyt rukous siinä puhelimessa. Jumalan sanan parantavaa lääkettä julistimme tämän pojan ylle ja julistimme vain lyhyesti, että Jeesuksen veressä on se voima. Vaikka tämä poika oli itse paikalla tänä iltana täällä, me vain julistamme, että se syöpä on parantunut tällä hetkellä. Ja tiedättekö, kun Jumalan voima on, niin ei tarvitse muuta kuin vaan sanoa niitä sanoja, mitä Jumalan pyhänkin antaa sanottavaksi. Ja ajatelkaa, kun tämä nuori poika oli maanantaina mennyt ensimmäisiin sytostaattihoitoihin. Lääkäri oli tutkinut vielä hänen kurkkunsa ja kaikki veriarvot. Ei kurkussa jälkeäkä kasvaimesta ja täysin normaalit veriarvot. Ahaa! Tänä iltana. Tiedättekö, oli myös nainen, joka oli tilanteessa erässä kokouspaikassa. Hänen jalkansa olivat niin halvaantuneessa tilassa, kun veri ei kiertänyt. Valtava paino, en muista mikä sen sairauden nimi oli. Ja tämä nainen sanoi, että minä vaan kiipesin sinne kakkoskerrokseen ja Jumalan voima tuli ja kosketti ja paransi. Tämä sana voima on täällä meidän keskellä. Tai oli nainen Joensuussa, krooninen keuhkotulehdus. Ja tämä nainen sanoi, että 7 vuoden ajan tämä
keuhkotulehdus oli ollut hänellä ja lääkärit tutkivat, mutta ei löytynyt lääkettä, millä se olisi parantunut. Se vain jatkui ja jatkui. Rukouspalvelussa Jumala kosketti Jeesuksen verihaavan kautta tätä naista ja hän sanoi, että lähti lämpö tulemaan keuhkojen alueelle. Mutta hän sanoi, että eihän mitään erikoista sinä päivänä kokenut, se oli illalla. Mutta aamulla kun nousi sängystä ylös, tuli valtavan syvä yskäisy täältä ja limaklöntti ja sen jälkeen täysin terveet keuhkot. Jumala kosketti parantavalla kädellä. Tiedättekö, meillä on valtava Jumala täällä tänä iltana. Valtava Jumala, mikä on sun vaivasi? Mikä on sun kipusi? Mikä on se asia, mikä sitoo? Vie se siellä penkissä jo suoraan Jumalalle. Sanoin, me huomanneet, että ei meidän tarvitse enää rukoilla käsikään joka ihmisen puolesta, vaan Herra tekee sen työn. Ja se, mikä on parasta, vain hän saa yksin kunnon. Jolle vain Jumalan kannattaa. Vain sitä, mitä Isä haluaa tehdä, me sanomme ja puhumme. Ja tiedätkö, tämä kesä on ollut mielenkiintoinen kesä. Tämä kesä on täynnä profeetallisia sanomia meidän kansakunnallamme. Kuka vain haluaa kuulla, mitä Jumala puhuu. Oletteko huomanneet, kun kivet huutaa tänä päivänä enempi kuin se, mitä me kristikansa? Olen sanonut, kun me itärajalla olemme ja Venäjän tilannetta me seuraamme mielenkiinnolla koko ajan. Ja tiedättekö, me muistamme sitä sanasta, että jos kansa ei taivu, niin Jumala käyttää aina vierasta valtaa taivuttaakseen kansansa Isän rakkaudessa hänen puoleensa. Koska Isälle on tärkeintä se, että hänen lapsensa pelastuvat. Hänelle on tärkeintä se, että yksikään ei jää ulkopuolelle. Niin olen huomannut, kuinka tänä päivänä lehdistö huutaa, ainakin meillä Itä-Suomessa, että tällä hetkellä Suomessa on eniten karhuja kuin koskaan ennen Suomessa. Yli 8200. Ja mielenkiintoinen on se karhujen levinnäisyysalue. Ajatelkaa itärajalta Imatralta läpi Suomeen sinne Seinäjoelle Länsi-Suomeen. Mielenkiintoinen raja ja sen pohjoispuolella karhujen levinnäisyys on sen pitkälle päälaille. Jumalan profeetallista puhetta Suomen kristikansalle. Eräs profeetia tulee mieleen, joka liittyy tähän rajaan, mikä menee. Rakkaat siskot ja veljet, meidän on todella aika herätä. Tämä ei ole pelottelua, vaan tämä on aivan realiteettia profeetallisena ihmisenä, kun sanaa lukee. Niin tietysti ei voi muuta kuin sanoa, että Isä, sinä puhut niin paljon. Isä, se on niin paljon sanottavaa, se on kansallisi. Kuulemmeko me, näemmekö me? Tai mietitään sitä, kun oli lehdessä otsikon liittyen siihen, että Venäjällä on aivan raamatun vitsaukset tällä hetkellä menossa. Miljoonitta heinäsirkkoja on siellä Venäjän maaperällä syömässä sitä maanviljelijöiden satoa. Ja jos me muistamme raamatusta, monesko vitsaus oli heinäsirkka vitsaus. Se oli vitsaus numero 8. 9 oli pimeys, 10 oli esikoislasten kuolema. Ja mitä sen jälkeen tapahtui? Sen jälkeen juutalainen kansa pääsi vapaaksi Egyptin orjuudesta. Ajatelkaa, seuratkaa näitä merkkejä, mitä Venäjällä tulee tapahtumaan. Ja meillä on valtava tärkeä profeetia liittyen näihin pakolaisiin, mitä nyt tulee tänne Skandinaaviaan ja Eurooppaan, ja nekin on niin vahvaa Jumalan puhetta tässä ajassa, missä me elämme, että täytyy sanoa, että nyt jos joku kristitty vielä nukkuu, niin me oikeasti ihmettelemme. Nimittäin on niin tärkeä aika rukoilla, tärkeä aika tehdä parannusta, ottaa pienimmätkin ketut kiinni omassa elämässä, että henkilökohtainen jumalasuhde on kunnossa, että Jumala voi käyttää meitä niin kuin hän haluaa. Ja jollekin koin tänä iltana sanoa täällä, sä oot uudesti syntynyt kristitty ja sinä kamppailet valtavan syyllisyyden kanssa. Mutta Jumalan pyhänkin haluaa muistuttaa sinua, että muistathan rakas tyttäreni ja rakas poikani. Joka kerta kun Jumalan pyhä henki tuo sinulle synnin tunnon, se on niin selvä ja selkeä se asia, minkä pyhänkin näyttää. Ja se on vain sitä varten, että sinä teet parannuksen, että Jumalan pyhänkin voi vapauttaa sinut siitä synnistä. Amen. Koska Isä on rakkaus, Isä haluaa viedä sinua eteenpäin. Mutta kun vihollinen tuo sinulle synnin tunnon, se on vain sitä varten, että sinä koet valtavaa syyllisyyttä, tuomiota ja sitä, että sieltä voi koskaan päästä vapaaksi siitä asiasta. Rakkaat siskot, erottakaa tämä ja silloin annakaa viholle kyytiä, kun te huomaatte, että tällainen synnintunto tulee teidän elämäänne. Se on valheellista ja se tulee vihollisesta. Ja sanon myös tämän, rakkaat siskot, tänä iltana.
Jumalan pyhäkin haluaa oikein näyttää pienimmätkin ketut meille jokaiselle, meidän elämässämme, mitkä on asioita, jotka vie meitä pois Jumalan läsnäolosta, mitkä murehduttaa Jumalan pyhää henkeä. Ja tiedättekö, tee välittömästi parannusta, tee välittömästi korjauskurssi Jumalan sanan kanssa Jeesuksen verilähteille, koska jokainen pieni kettu, joka sun elämässä on, sinä ajattelet, että ei sillä ole merkitystä, mutta se on synti Jumalan kasvojen edessä. Tiedätkö mitä? Sanan mukaan, kun Jeesus Kristus istuu Jumalan oikealla puolella, hän on meidän asianajajamme, vieden meidän syntimme Jumalan eteen. Mutta tiedätkö, jos me emme tunnusta syntejä, silloin me olemme aivan paljaana Jumalan valtaistumme edessä, ilman Jeesusta puolustusasianajajana, ja silloin meidän käy huonosti. Ajatelkaa, mikä valtava asia on se, että Jeesuksen verihaavaa kautta Jumala näkee, se on tällä hetkellä täysin vanhuskaana, täysin pyhänä. Jumala käsittelee sinua Jeesuksen sovitus kautta, joten älä laiminlyö myös sitä, mitä Herra haluaa sitä tänä iltana näyttää, koska tänä iltana on myös todellisen puhdistautumisen ilta. Jumalan rakkaudessa haluaa näyttää meidän sydämemme tilaan, että me ymmärrämme, kun Jumalan herätyksen voima on meidän keskellämme lisääntymässä koko ajan, niin sydämiin, jotka on antautuneita, jotka on valmiita maksamaan koko hinnan, niin sydämiin, jotka ovat Jumalan edessä paljaita, tiedättekö, Jumala tulee käyttämään voimallisesti, mutta avain on se, että me pidämme lyhyet tilivälit Herramme kanssa ja me olemme totuudellisia ja rehellisiä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Jumala haluaa voimansa meidän kauttamme tuoda tämän kansan keskelle ja tiedättekö, Jumala asuu tälläkin hetkellä meidän kansamme keskellä, kapinaisten ihmisten keskellä. Niin kuin psalmi 68 sanoo, sinä astuit ylös korkeuteen, otit vankeja saaliiksesi, sait ihmisiä lahjaksesi, niskoittelijatkin joutuvat asumaan Herran Jumalan tykönä. Oletko ajatellut, mitä tämä sananpaikka pohjimmiltaan tarkoittaa, kun niskoittelijatkin joutuvat asumaan Herran Jumalan tykönä? Ja Isä haluaa, että näin on. Se tarkoittaa sitä, että kun sinussa ja minussa, kun meissä on Jumalan temppelillä, palaa Jumalan tuli ja me olemme Jumalan voideltuja, niin tiedätkö, Isä vie sinut sinne kapinaisten ihmisten keskelle, sinne ihmisten pariin, jotka ei tunne Jumalaa, ja halusivatpa he tai ei, aivan niin kuin eduskunnassa ja hallituksessa tänä päivänä, he joutuvat olemaan Jumalan Pyhän Hengen läsnäolossa. Ja tiedättekö, sen takia on aika vaan mennä entistä enempi ihmisten keskelle, maailman ihmisten pariin. Eikö ei Jeesus tehnyt suurimpia ihmeitään, ei Jeesus tehnyt niitä pelkästään seurakunnan keskellä, vaan missä Jeesus meni elämän keskelle, Aamen. Ihmisten koteihin, olohuoneisiin. Aamen. Jeesus meni sinne, missä ihmiset elivät ja olivat. Ja tiedättekö, silloin meillä tulee olla se Jumalan rakkauden henki myös syntisiä ihmisiä kohtaan. Oli murtava tilanne keskellä kesää, kun Jumalan pyhäkin puhuu siitä, että sinun tulee mennä sinne kapinallisten ihmisten keskelle, maailman ihmisten keskelle. Ja Jumalan pyhäkin näytti, että tyttäreni, se asia, mikä sinulle on tärkeä ja rakasta, mitä sinä olet ajatellut hankkia itsellesi, rakastatko sinä minua niin paljon, että sinä sen rahan, minkä sinä olet varannut sitä varten, sinä annat tuolle kapinalliselle henkilölle tuolle, joka tarvitsee sitä paljon enempi. Ja minä ajattelin, että Isä, ei. Tämä on mulle pitkän linjan säästötulos. En kyllä anna. Pidän ihan itselläni. Mutta tiedätkö, kun Jumalan pyhä henki vaikuttaa, Jumalan pyhä henki murehduttaa, Jumalan pyhä henki koskettaa, niin ei siinä loppupelissä voinut tehdä muuta kuin ottaa se kaunis kirjekuori käteen ja lähestyä tätä ihmistä, mennä hänen kotiinsa ja viedä häneltä se sanoma, että tämä on rakkauden kosketus taivaasta. Olen kristitty nainen ja minä koen, että minun pitäisi antaa sulle tällainen kirjekuori, jossa on tietty summa rahaa, sinä tulet tarvitsemaan tätä. Ja tiedätkö, tämä henkilö, jolla oli pienet lapset, tämä henkilö, kun hän näki sen kirjekuoren, hän sanoi, minä olen vuoden ajan huutanut Jumalan puoleen. Minä kysyin, Jumala, oletko sinä oikeasti olemassa? Jumala, oletko sinä oikeasti kuulolla? Kuunteletko sinä minua tämän hätäni keskellä? Ja hän sanoi, että on ollut niin tiukkoja tilanteita elämässä, että olen miettinyt jopa niitä ikäviäkin asioita. Ajatelkaa se profeetallinen henki, mikä Jumala vaikutti, vieden tälle henkilölle sen kirjekuoren. Se oli rukousvastaus niin, että hän ymmärsi Jumalan nähneen itkunsa, Jumalan nähneen kyyneleensä. Ja sillä hetkellä tämä henkilö antoi elämänsä Jeesukselle. Ymmärrättekö, meidän tulee mennä maailman keskelle, tekemään niitä rakkauden tekoja, joita Jumalan henki haluaa vaikuttaa meissä jokaisessa, jos me vain antaudumme sille. Tiedättekö, pahimpia tilanteita on ollut ne, että kun me kristikansan keskellä kuljemme, niin oli uskovainen nainen,
Tämä on tosi tarina. Uskovainen nainen, joka pelkäsi, että häneen tarttuu kaikki mahdollinen, mikä voi maailman keskellä olla. Ja hän pelkäsi, että se tarttuu niin pahasti, että hänen aviomiehensäkin, joka oli jumalata, kun kuuntelee maallista radiota, niin hän ei voi autossakaan istua tämän miehen kanssa yhdessä muuten kuin korvasuojaan päässä. Mikä meihin tarttuu? Mitä sanassa sanotaan? Se, mikä meissä on suurempi, se on suurempi kuin mikä on tästä maailmasta. Rakkaat siskot ja veljet, meillä on Jumalan auktoriteetti ja arvovalta. Ja Jumala haluaisi, että meidän sanoissamme olisi se voima, mitä sanotaan psalmissa 35 ja 9. Sillä hän sanoi ja tapahtui niin. Hän käski, se oli tehty. Jumalan sana tulisi olla niin vahva sinun ja minun suussa, kun se on Jumalan suussa, Jumalan sanana. Mutta tiedättekö, se sanoma, joka tänä iltana on Jumalan pyhänkin laskenut sydämelle, liittyy siihen, että Jumalan voimansa kautta haluaisi ilmestyä meissä. Mutta tiedättekö, meidän ongelmamme edelleen kristikansana, se on se meidän suumme. Ja Jumalan pyhänkin tänä iltana haluaa rakkaudessa ottaa kiinni ne meidän suumme sanat, me suumme hedelmä, mitä me puhumme ja sanomme. Ja tiedättekö, me näemme niin paljon sitä, mitä me emme haluaisi nähdä ja kuulla. Me näemme kyllä uudesti syntyneitä kristittyjä miehiä ja naisia, mutta jostain syystä tuntuu, että heidän suunsa ei ole uudesti syntynyt. Se menee edelleen sen lihan mukana, mitä liha sanoo ja liha vaikuttaa. Ja tiedättekö, Jumalan henki haluaisi, että meillä olisi se mieli, niin kuin Jaakobin kolmas kirja sanoo. Jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies, joka kykenee hillitsemään koko ruumiin. Rakkaat siskot ja veljet, me olemme Veijon kanssa tekemässä ohjelmasarjaa TV7 liittyen tähän kieleen, mitä muita asioita voi päätellä siitä. Aivan niin kuin tämä sananpaikka sanoo siitä, että jos ihmisellä on kieli hallinnassa, niin silloin hänellä on hallinnassa koko ruumis. Amen. Me olemme huomanneet, että se tarkoittaa silloin, että silloin meillä on kunnossa sisäiset rajat, jotka liittyy meidän lihan toimintoihimme, mutta myös ulkoiset rajat, joissa tarkoitetaan, millä tavalla me kohtelemme ja kunnioitamme toisia ihmisiä. Ja me uskomme, että se sanoma, joka on laskeutunut sydämelle, mitä me tulemme opettamaan, se on myös yksi tärkeä asia, että meillä kristikansalla on terveet rajat, kun maailman ihmiset tulevat meidän keskellemme, meidän pariin, jotka on täysin rajattomia. Se on meillä tulevat tietyt asiat aivan selvät, mutta niistä en tänä iltana puhu. Oletko huomannut sen? Olet pitkän linjan kristittykin ehkä. Oletko miettinyt, että mistä johtuu se? Tänäkin päivänä varmaan olet sen ongelman kanssa kamppailu, että jostain syystä meidän lihamme etsii jatkuvasti sitä, mistä tulisi aihetta valittaa. Mutta kun Jumalan pyhä henki olisi jatkuvasti etsiä aiheita, josta se voisi kiittää. Amen. Onko tuttua? Ja nyt sanon, että nämä asiat, jotka Jumalan pyhäkin on laskenut sydämelle, en puhu sitä, että olisin itse täällä jossain, vaan tietysti Jumala on ottanut meille tosi tiukkaan syyniin myös Veijon kanssa, mitä me puhumme, mitä me sanomme. Ja meillä on Veijon kanssa sellainen sopimus, että joka kerta, kun meiltä lipsahtaa sellainen sana, joka ei rakenna, sellainen sana, joka murehduttaa Jumalan pyhää henkeä, me nykäisemme toisemme hihasta ja sanomme, että hei, tartutaanpas tähän, korjataanpas vähän kurssia, koska se on yllättävää yhdenkin viikon aikana, miten paljon me puhumme asioita aivan huomaamattamme, jotka murehduttaa Jumalan pyhä henkeä, mutta mikä pahinta, jotka valtaa tilaa yhä enempi viholliselle meidän elämässämme toimia. Mielenkiintoinen tilanne, jossa Jumala testasi todella meidän kielemme, oli se, että olimme tulleet tuolta Ruotsin alueelta ja Ruotsissa oli sitten tällainen influenssa-aalto menossa ja se oli maanantai-iltaa, kun me Joensuun lentokentälle laskeudumme ja tajusimme, että meillä on muuten kummallakin kova kuume. Emme siinä hetkessä pystyneet mittaamaan sitä, mutta kun menemme kotiin, niin kuumemittari näyttää 39,6 astetta ja tiistai-iltana pääsi Imatralla olla julistamassa evankeliumia. Tiistai-aamuna oli aivan sama tilanne ja Jumalan pyhänkin otti kiinni meidän kielemme. Jumalan pyhänkin sanoi, että nyt muuten käydään se kamppailu kielen kanssa ja me veimme Jumalalle, että isän, että vuosien aikana ei ole yhtään kokousta ollut, joka olisi jäänyt väliin vain sen takia, että me olemme sairaita tai jonkun muun asian takia. Me olemme olleet isä uskollisia, oli kelit olleet, mitkä tahansa. Ja ehkä tiedätte, että keliä on välillä ollut -60 astetta pakkasta, mutta silti ollaan vaan menty kaikessa tuiskussa ja tuimerruksessa. Sinä aamuna kysymme Jumalalta siellä sängyn pohjassa, että isää, mitä teemme, millä tavalla haluat toimia. Ja Jumala pelkäsi vaan selvästi tällaisen sanan. Rakastatko sinä minua? Rakastatko sinä minua?
Ja me koimme, että meidän tulee mennä kumpikin omiin rukouskammioihin ja olla Herra edessä siellä ja kysyä siinä huonovointisena miehenä ja naisena, että Isä, mitä me teemme? Ja tiedättekö, mitä Jumala kysyy meiltä? Jumalan renki kysyy meiltä, oletteko te uskollisia? Minä olen uskollinen. Ja sillä Jumalan rakkauden tekstiä, kun tuli ja rakkauden puhuttelua, niin Jumalan pyhänkin vaan sanoi selvästi tietyn asian. Ja kun me tulimme rukouskammiostamme ulos, ei tarvitse kuin veijon kanssa vaan katsoa toisiamme ja me sanomme, me muuten lähdemme Imatralle. Tuntui mitä tuntui. Ja tiedättekö, siinä tuli se kielen koulu, yksi sellainen syvä koulu, jossa Jumalan pyhänkin näytti koko ajan, että mitä me ohjaamme omalla kielellämme. Ja ajatelkaa, kun me lähdimme peseytymään ja pukeutumaan, se on joku salama kirkkaalta taivalta. Meitä lähti 40 asteen kummaltakin kuume pois. Tiedättekö, kielen voima. Tiedättekö, se on todellista, mikä meidän täytyy Kristin kansana oppia oikeasti, mitä me suustamme päästämme. Oletko miettinyt sitä, että kun Jumala haluaisi sanansa kautta, sanan perusteella Jumala on tehnyt meidät hänen kuvakseen, ja Jumala haluaisi, että me ajattelemme niin kuin Jumala ajattelee. Amen. Että me toimimme niin kuin Jumala toimii. Amen. Me puhumme niin kuin Jumala puhuu. Amen. Niin kuin hebrealaiskirje ensimmäinen luku sanoo, ja joka ollen hänen kirkkautensa säteily, ja hänen olemuksensa kuva, ja kantaen kaikki voimansa sanalla, on toimitettua puhdistuksen synneistä, istunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Ajattele, kantaen kaikki voimansa sanalla. Rakkaat siskot ja veljet, tämän sananpaikan mukaan Jumala kantaa koko maailmaa hänen sanansa avulla. Sitä joko rakennetaan tai hajotetaan, mutta tiedättekö, miten on meidän kielemme laita? Omalla kielellämme, sillä puhutulla sanalla, rakennammeko me maailmaa, oma elämämme vai tuhoammeko me sitä? Rakkaat siskot ja veljet, tänä iltana kysyn sinulta tällaisen kysymyksen. Mitä sinä teet omalle elämällesi kielen kautta? Oletko ajatellut sitä, kun Jumala on hengen lait menee näin, että Jumala on antanut meille auktoriteetin ja arvovalla meidän sanoihimme. Meidän suun tunnustuksemme, se hallitsee meitä. Amen. Ja suun tunnustuksen mukaan me joko nousemme tai me laskemme. Amen. Rakkaat siskot ja veljet, jokainen sana, halusimmepa tai ei, jos me uskomme siihen, se on Jumalan profetiaa meidän elämäämme. Se on Jumalan profetia olosuhteisiin, niin tilanteisiin, jossa me olemme. Rakkaat siskot ja veljet, pitää sinä omalla suullasi profetoit oman elämään. Ajatelkaa Jumalan pyhän kädessä elämän myrskyissä, missä me olemme olleet. Pyhäkin otti esille tämän Joosefin kirjan, jossa pyhäkin näytti, että niin, että se suun tunnustuksen voima, se mitä me tunnustamme, se meitä hallitsee. Me emme voi nousta suumme tunnustuksen yläpuolelle, mutta se vaikuttaa myös niin, että mitä me puhumme. Me valtaamme sillä tilaa joko viholliselle omassa elämässämme, tai me valtaamme sillä suulla tilaa Jumalalle, että Jumala voi toimia kaikkein syvimpikin myrskyjen keskellä. Amen. Ja ajatelkaa Joosefia. Joosef oli mies, joka koki valtavaa hylkäämistä. Hän koki kavaltamista. Hänen ylle valehdeltiin asioita. Mutta ajatelkaa Joosef oikein esimerkkinä meille siitä, kun Joosef kaiken sen kokemansa jälkeen kohtasi ensimmäistä kertaa veljensä. Muistatko sen suun koulun, mitä Joosef sanoi veljilleen kaikkien niiden vuosien jälkeen, mitä hän oli kokenut? Mutta älkää nyt olko murheissanne, älkääkä pahoitelko sitä, että olette myyneet minut tänne, sillä Jumala on minut lähettänyt teidän edellänne pitääkseen teidät hengissä. Ensimmäisen Mooseksen kirjan 45. luku. Rakkaat siskot ja veljet, jollekin tämä sanoma täällä tänä iltana, minkä me olemme kantapään kautta käyneet läpi, se elämän myrsky, jossa sinä tällä hetkellä olet. Ota se Joosefin mieli. Se mieli, aivan kuin Joosefin oli vankilassa. Mutta mistä johtuu, että Joosefin yllä oli valtava mielisuosio koko ajan? Minä uskon, että Jumala perkasi hänen sydämensä niin, että hänen kielensä oli kurissa. Ja oli olosuhteita, tilanteet, mitkä tahansa. Joosef puhui Jumalan sanan mukaan elämää. Joosef puhui Jumalan sanan mukaan, että se sana rakensi häntä koko ajan eteenpäin. Rakkaat siskot ja veljet, tänä iltana kun me olemme täällä, niin minä kysyn sinulta sen elämän kovassa myrskyssä. Minä kysyn sinulta, että millaisia sanoja sinä sanot. Me tiedämme, että meidän kielemme tarvitsisi jatkuvasti vartijan. Meidän kielemme tarvitsisi vartijan, että meidän kielemme ei hallitsisi meitä, vaan Jumalan pyhä henki, joka haluaa, että Jumalan sanan lupaukset näytti, mitä näytti, tuntui, mitä tuntui. Aivan niin kuin Abraham, jos hän olisi katsonut niin olosuhteisiin ja tilanteisiin. Rakkaat siskot ja veljet, aivan mahdoton tilanne ollut. Jumala haluaa tänä iltana puhua sinulle niitä sanoja henkensä kautta. Oli sinun tilanne kuinka mahdoton tahansa. Se on välttämättä.
välttämätön se uskon koulu sinulle, että sinä löydät siellä sen Jumalan sanan lupauksen voiman. Amen. Että sinä lähdet tänä iltana, rakas sisko ja veli, puhumaan, mitä Jumalan sanassa sanotaan, ja uskomaan, toivomaan sen mukaan. Ja voimme sanoa, että nimimerkillä kokemusta on syvistä kouluista, mutta se on ainut tie, että Jumala voi uskoa meidän suuremman voitelun, että me voimme lohduttaa ihmisiä, rohkaista ihmisiä, että meillä on luottamus Jumalaan, että oli tilanteet kuinka pahat tahansa, Jumalan sana toimii. Rakkaat siskot ja veljet, Aadamkin meni siihen ansaan. Aadamkin usko enempi vihollista kuin Jumalan sanaa. Kun vihollinen uskotteli hänelle niitä sanoja, kun ei Aadam kysyi Aadamilta, että onko Jumala todella puhunut näin. Rakkaat siskot ja veljet, se on vihollisen pahin ansa meille, kun sä oot kaikkein heikoimmillasi. Niin me tiedämme se, että kun sä oot heikoimmillasi, silloin Jumalan pyhä henki. Haluaisin rohkaista sinua, tuoda Jumalan sanan lupaukset sun elämääsi. Mutta tiedätkö, mitä vihollinen tekee? Toimiikohan se Jumalan sana? Onkohan se todella näin, mitä Jumalan pyhäkin on puhunut sinulle? Voisiko se olla näin? Ja tiedättekö, se on vaarallinen paikka. Se on vakava paikka, sillä sillä hetkellä, heikoimmilla se kuin sinä olet, se mitä sinä sanot ja sinä uskot siihen, sinä päätät, valtaako vihollinen sen myrskyn sun elämässäsi niin, että vihollinen saa vallan. Vai onko niin, että sinä päätät sen, mitä Jumalan sanassa sanotaan. Sinä et päästä suustasi niitä sanoja. Tiedättekö, oli kuinka vankila tilanne tahansa. Jumalan pyhäinkin näyttää, että hänen mielisuosionsa alla saat kulkea. Ja Jumalan valtaassa olosuhteessa ja myrskyssä koko ajan tilaa niin, että sinä menet sen myrskyn läpi. Alleluja. Sinä menet sen myrskyn läpi. Ja rakkaat siskot ja veljet, tänä iltana kun olemme täällä, mitä me olemme ymmärtäneet tästä Jumalan koulusta. Me kristikansana emme ymmärrä sitä, miten valtava vastuu oikeasti meidän sanoillamme on. Alleluja. Ajatelkaa, tänäkin päivänä kun me olemme täällä tänä iltana, Jumalan pyhäkin täyttää sinun astiasi. Jumalan pyhäkin haluaa viedä sinua voitosta voittelua koko ajan. Korottaa sitä voitelun tasoa. Mutta tiedätkö, mitä vihollinen odottaa? Se odottaa, että se saa ryöstää sinulta ne uskon sanat, että sinä menet jälleen siihen ansaan. Minä sanon, älä suostu siihen. Älä suostu siihen. Ja halusimmepa tai me emme. Tiedättekö, henkivallat on todellisia. Jumala on todellinen, vaikka me emme näe. Ja meidän kielemme voima, se ratkaisee, mitä me julistamme, mihin me uskomme. Tiedättekö, eräs tilanne, jota Jumala haluaa tässä lopuksi ottaa. Tilanne, jossa Jumala tänä iltana haluaa sanoa sulle nämä sanat. Se elämän tilanne, jonka sä oot elämässä läpi käymässä tällä hetkellä. Muista, sun tunnustus Raamatussa tarkoittaa sitä, että kun sinä tunnustat, niin sinä sydämessäsi uskot sen, mitä Jumalan sanassa sanotaan koko olemuksellasi. Ja tiedättekö, mitä silloin pitää tehdä? Siinä tilanteessa me olemme huomanneet, mutta kaikkein heikoimmillasi, vihollinen ne yrittää estää, että sinä et puhu niitä sanoja ääneen. Sinä et julista Jumalan sanan lupausta, koska sanassa sanotaan, minä uskon, sen takia minä puhun. Minä uskon, sen takia minä puhun. Ja voidaan sanoa, että kyllä Jumalan sanan lupaukset. Tiedättekö, vihollinen yrittää kaikkeensa, että sinä et muista niitä Raamatun paikkoja. Se on niin heikossa kunnossa, että sinä et puhu niitä asioita ääneen. Mutta tänä iltana minä sanon sinulle, rakas sisko, aivan vanhanaikainen läksy, en tiedä miksi pitää vielä sanoa sitä, mutta tiedättekö, meidän tulee oikeasti opetella ulkoa Jumalan sanaa. Meillä täytyy olla Jumalan sana aseet meidän suussamme, että me tunnustamme sitä sanaa, me mietiskelemme sitä sanaa, minkä takia. Se ongelma, joka sulla tällä hetkellä on, se on ongelma niin kauan, ennen kuin se sana oikeasti on tullut sun sydämiin, että sinä uskot sen 100-prosenttisella varmuudella. Ja sillä hetkellä, kun sinä rakas sisko ja veli uskot sen, vasta silloin sinä saat omistusoikeuden siihen asiaan, vaikka sen terveyteen, vaikka sen taloudelliseen tilanteeseen, sinä saat omistaa sen asian, sen asuntoon, minkä kanssa sinä kamppailet. Jollakin on ongelma työn kanssa. Tiedättekö, Jumala on vain sallinut sen sitä varten, että sinä saat syvän luottamuksen siihen, hei, sana toimii sittenkin. Se toimii sittenkin. Ja rakkaat siskot ja veljet, tämän loppuun haluan sanoa sinulle oman esimerkin. Sen esimerkin koulun, mikä on itselläni tänä kesänä käyty, että ei voi sanoa, että korkealta puhun. Kaikkein heikoimmilla hetkellä vihollinen iskee. Ja tänä kesänä oli tilanne, kun itselleni oli vatsa-alueella joitakin vuosia sitten iso ongelma. Ja sillä hetkellä, kun oli heikoimmilla, niin alkoi ne samat vatsakivut. Ja tiedättekö, Jumalan palvelu on valtava vastuu sanoista. Sillä hetkellä heikoimmilla avasin suun.
suuni ja laski niiden sanojen kautta, että tarttui siihen vihollisen koukkuun, jossa oli se tietty ansa. Ja tietysti jo kahden viikon ajan kävi sellaisen kamppailun oman kehoni kanssa ja sen kivun kanssa, jossa Jumala kädestä pitäen opetti ja näytti minulle, rakas tyttären, ymmärrätkö, miten vakava paikka on se, mitä sinä suustasi päästät. Ja minä tiedän, että Jumala salli sen minun elämääni, että minä voisin itse olla todiste siitä, että sinä päivänä, kun minä sain kiinni siitä, mitä tarkoittaa, että minä sydämessäni uskon sen, mitä minä sanassa sanotaan liittyen sanan paraneminen, niin tiedättekö, se oli sunnuntai-ilta, kun minä sain ilmestyksen tänne, ja minä tiesin, että minä oikeasti omistan sen terveyden Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Kaikki kivut lähtivät välittömästi. Täydellinen paraneminen ja terveys. Ja kyse oli kasvaimesta Jeesuksen nimessä ja veressä. Tiedättekö, sana toimii, rakkaat siskot ja veljet. Se toimii. Ja haluan rohkaista sanoa tänä iltana, kun Veijo lähtee tuomaan Jumalan sanaa, että avaa sydämesi astia. Jumala haluaa tänä iltana parantaa. Jumala haluaa rohkaista. Jumala haluaa sytyttää sinut siihen, että tiedättekö, me olemme sotilaita. Ja meidän täytyy olla vahva sanan kaksiteräinen miekka kädessä, joka auraa henki, vallat pois meidän edestämme, että me saamme mennä voitosta voittoon. Ja nämä on koettuja sanoja, ei vaan sana helinää. Emme me muuten seisoni tässä tänä päivänä Veijon kanssa, Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. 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 Oikein sotilas ja kouluttaja oikein sillä tavalla. Hyökkäys on paras puolus. Rakkaat, ei me olla potilaita, vaan me olla sotilaita. Näin meidän tulisi olla. Että Jumalan tulet saa pallaa kunnia. Usko on jotakin sitä, jos seurakunta ymmärtää, että mitä todella usko on. Niin kuin sanotaan sähköstä, että mitä sähkö on. Sähkö on, jos teillä on sähkömiehen, niin te tiedätte, että sähkö on elektronien liikettä ja johtimetta. Eikö näin ole? Mutta mitä elävä usko on? Usko on sitä, että me eletään niin kuin uskon kautta sillä tavalla, että me tiedetään, että Jumala jotakin käskee tehdä, niin jos me ollaan kuuliaisia, niin me lähdetään tekemään, se vaan toimii. Oli kerran tämmöinen tilanne, ennen kuin menin tuohon Sannaan ja näihin asioihin, oli tämmöinen tilanne, pyhäkin sanoi, että mene kauppaan ja me tytön kanssa mentiin, sitten minulla ei sattunut olemaan rahaa silloin. Ja me ajattelin, että kun pyhäkin sanoi ihan selvästi, että mene kauppaan ja käy niissä ostoksilla. Ja no, mulla oli sen verran epäuskona, että otin tytön mukaan ja me ajattelin, että no 2 euroa mulla on, että kyllä me laitan tytön asioille sitten. Ja laitan tytön kauppaan ja annoin sen 2 euroa tälle tytölle, että ota mynttön louta. Ja jäin miettimään autoa ja pyhäkin sanoi, että minä annan tehtävän sinulle, mene kauppaan te ostokset. Tyttö menee kauppaan ja tuo mulle sen mynttolilla, otan sillä ehti ja minä lähden perässä, lähden tekemään normaalia ostoksia ja mulla ei ole rahaa yhtään. Usko laittaa liikkeelle. Kuinka ollakaan, minä menin ajattelen kassajonossa ja ei ole rahapussia. Eräs henkilö tullut sieltä kävelle ja ojentaa kirjekuoren. Hän sanoi, että hänellä on ollut pitkään tämä kirje, että kun hän näkee sinua, niin hän antaa tämän. Oli aika hyvä ajoitus. Usko on semmoinen, joka toimii, kunnia Jumalalle. Ja tuo Aulikki on vielä sen verran vähän kehasin, että hyvin nöyrätä paikalla. Aulikki on vähän kuin äiti Teresa, että me aina pitää yleensä, että mitä me syypää. Mutta on huomattu se, että kun antaa, niin me on huomattu, että jääkaapissa kummallisesti siellä kahtelee muukin kuin vain palo aina, että ruoka vain jollain tavalla riittää ja siunaantuu. Meillä on joskus pöydässä aina paljon syöjiä. Mutta tulomatkalla, kun tänne tultiin, niin minä en tästä aiheesta mennyt niin hirveästi. Tämä ei ollut niin semmoinen utakka ja haluttu aihe, mutta 1-2 vaan kun tultiin, niin pyhänkin lasti sydämen, että sinun tulee puhua tästä asiasta. Ja se liittyy tänne Hesekieliin ja Hesekielissä täällä puhutaan tämmöisestä asiasta, kun siellä pelastuksen julistuksessa, siellä 33 täällä profeetan vastuu, sanotaan tällä tavalla. Minulle tuli tämä Herran sana, ihmislapsi, puhu maanmiehillesi näin. Jos minä annan miekan tulla maan kimppuun, siellä maan kansan keskuudessaan vallitsemaan, sillä sanot keskuuteen valitsemaan vartiomies, nähdessään sen puhaltaa sovartorveen ja varoittaa kansaa.
Jos joku kuulee pasuunan äänen, mutta ei välitä varoituksesta, ja miekka tulee ja surmaa hänet, hänen verensä tulee hänen omaan päänsä päälle. Hän kuuli kyllä pasuunan äänen, mutta ei välittänyt varoituksesta. Hänen verensä tulee hänen itsensä päälle, jos hän olisi välittänyt varoituksesta. Hän olisi pelastanut sielunsa. Mutta jos vartiomies näkee miekan tulevan, eikä puhalla pasuunaan, kansa ei saa varoitusta. Jos miekka silloin surmaa jonkun heistä, ja tämä kuolee synneissään, minä vaarin vartiomiehen tilille hänen verestään. Sinut, ihmislapsi, minä olen asettanut vartiomieheksi Israelin heimolle, niin kuin meidät tässä ihan Suomen kansan kohdalla. Kun kuulet sanan minun suustani, sinun on varoitettava heitä minun puolestani. Jos minä sanon jumalattomalle, jumalaton sinun on kuoltava, mutta sinä et puhu hänelle ja varoita häntä hänen tiestään. Tuo jumalaton kuolee synnissään, mutta minä vaadin sinut vastuuseen hänen verestään. Mutta jos sinä varoitat jumalatonta hänen tiestään, ja kehotat häntä kääntymään siltä pois, mutta hän ei käänny, hän kuolee synnissään. Mutta sinä olet pelastanut sielusi. Aika kova sana, mutta ensin nämä vähän huonotuutiset sitten parempia uutisia heti perään. Jumala on antanut meille henkensä. Ja hän on antanut henkensä juuri sitä varten, että me karratetaan joskus tähän pasunaan. Uskonnolliset ihmiset ei tykkää siitä, että me kaijatetaan tai joskus karjastaan, että kerta kaikkiaan, että Jumalan sana on niin ja aamen. Sitä ei voida vesittää, eikä meidän tule vesittää, vaan kun sana sanoo, että menkää, ajatelkaa kaikkeen maailmaan, julistakaa evankeliumia kaikille luonnolle. Tämä on Herran sana. Itse asiassa Jumala odottaa sitä, että me mennään ja me kaijautetaan sana tälle maailmalle, että tämä maailma tietää. On Jumala. Kaikella on aikansa taivaan alla. Kaikella sillä tavalla, että me kaiutettaisiin Jumalan sanaa, että synnillä on mittansa ja Jumala kahtelee aikansa aivan. Samalla tavalla kuin minä isänäni tiedän, kun on ison perheen kanssa, että minä aikani minä katoin ja sitten minä karratin, että tässä on rajat. Ja nyt on kuule aika kuunnella, mitä sanotaan ja tehdä asioissa niin kuin on kirjoitettu. Ja ajatelkaa, jos yksilö ihmisen elämässä tämä toimii, niin eikö se voi toimia kansakunnan kohdalla? Minulla on hyvä esimerkki siitä, että minulla on kaikki meidän lapset on elävässä uskossa. Minä olen joutunut sen opettamaan Jumalan sanan mukaan, että teidän tulee oppia kunnioittamaan vanhempia ensinnäkin, selvittää minkä takia, että voisitte viettää rauhallista ja hiljaista elämää, voisitte menestyä ja voi siunaus olla teidän elämässä. Tämä on niin kuin perheen kohdalla, mutta samalla tavalla myös Jumalan perheen kohdalla, niin Jumalan sana ei tule muuttumaan, vaikka kaikki ketkulat kuule vääntäisivät, yrittäisi kuule ruuvilla tai millä kuule putkipihdillä vääntää sanansa sillä tavalla, että se miellyttäisi tätä maailmaa. Sana ei tule miellyttämään tätä maailmaa, vaan Jumalan sana tulee taivuttamaan ahjojen vaikeuksien kautta meidän sydämiä sillä tavalla, että meidän sydämemme tulee olemaan murtunut ja särkynyt sydän. Että niin kuin tänä päivänä oppositio rakuttaa kuin rakki, koira, kun ei ole tullut minkään tekijöitä, kun heillä oli mahdollisuus. Nyt jos jotakin tehdään, niin sitten kyllä huuetaan. Nyt rakkaat, kaikilla on seurauksia. Me ei voida aivan samalla tavalla, että me ajatellaan niin kuin kristittynä ja kansakuntana, että ei me voida elää velaksi koko aika. Meidän tulee mennä alkulähteille ja tuntee niin kuin kristittynä vastuumun ja samalla tavalla kansamme. Kaikilla sillä on seurauksissa sillä tavalla. Me joudutaan maksamaan hinta ja joskus se hinta voi olla kovaa. Aivan samalla tavalla, kun Jumala opettaa. Jos ajatellaan tällä tavalla, että joku ajattelee, että no kun minä olen uskossa, niin en minä sairastu, enkä minä tarvitse, että minä olen tuolla yläpuolella täällä. Ei me olla kuule yläpuolella. Me ollaan kuule ihan tavallisia ihmisiä ja ihan tavan taunoja sillä tätä perkele iskien nuolia ja me kuule tunnetaan ja me koitaan, että kuule on pommituksen keskellä, mutta se ei vaikka, me tiedetään se, että tuntuu, kyllä tuntuu kun nuolia tulee, mutta meillä on tieto siitä,
se mikä on meissä, se on suurempi. Ja heti me käännetään nämä tilanteet, me käännetään heti voitoksi sillä tavalla, että no kai sillä jollakin jotakin tarkoittaa, lihan pitää kuolla ja meidän tulee nöyrtyä. Ja sanotaan täällä, että kuollut liha ei sitten valita vaan. Se on kuule tyytyväinen, että kun on kuule lyöty niin kuule ruvele, että tuota ennen ei tunne mitään. Koska me halutaan miellyttää Jumala. Mä olin pari viikkoa sitten semmoinen tilanne, että ennen kuin tämän sanoman, profeetallinen sanoman tähän jätken, kun tuo sana oli profeetan vastuusta sillä tavalla, niin oli semmoinen tilanne, että tuntui outo olo. Meillä oli kokoustapahtuma tuolla Lahdessa ja sitten oli Lovisassa, Lovisan päivänä vielä sattui olemaan. Ja no ei se totta kai vasta peluri, jos on sitä, että ajatellut, että joutte nukkukko ja huilatkaa, mutta meillä oli niin tärkeä sanoma vietävänä, että totta kai ylistyksen johtaja sairastui heti kuumeeseen niin, että ei puhettakaan tähän pääsee. Hän oli aivan kuule täysin keturat suorana ja sitten kun minä pääsin julistajan paikalla, niin kuule minun iski välittömästi hirvittävä kuume. Ja minä ajattelin, että no nämä on vaan näitä tuntoja, että tämmöisiä tuntoja, mutta puhalsin vaan pasuun näinkin ollut tietävinäkään ja vapisin. Sitten kun pääsin pois, kun vasikka ja märkä vasikka ja minä vaan ylistin ja kiitin Jumalaa, että kiitos Herralle, että kuule sellaiset höyryt nyt lähtee pois, että jotakin Jumalalla on tärkeämpää tekemistä. Ja kun kokous oli ja palvelut pietty, niin sitten illalla vaan kuule ehtoollista ja kuule kiitettiin, että kai tässä pitää vaan parannusta tehdä epäuskosta ja kaikista tämmöisestä. Ja taas kuule kuume lähti, mutta Herrapa ei antanakaan nukkua. Herra valvotti yön ja käytätti taistelua ja meni 4 yötä siinä sitten perätysten. Seuraavana iltana oli kokous tuolla Lovisassa, Lovisan päivänä. Ja minä jalat katossa menin siellä ja ajattelin, että kyllä minulla olisi soturi tuo vaimo kuule, että se ajaa kuule. Ja minä täällä kuule ylistän ja kiitän, mutta en valita enkä natise. Minä ajattelin, että kyllä on Herra väkevä ja uskon, että antanut tällaisen tehtävän, että me saamme, vielä on armo, että me saamme varoittaa tätä kansaa. Amen. Siitä, että meidän tulee kääntyä Jumalan puoleen. Jumala on rakkaus ja Jumala on hyvä. Amen. Jumala on hyvä ja hän vetää meitä pelastukseen sille kalliolle, joka ei järky. Halleluja. Ja kun tultiin, niin sitten taas olin siinä yön aamutunteina ihan kylmin siellä peräpenkillä, jalat ylöspäin ja hirvittävä kuume. Ja mietin siinä, että ajatella, että minä vasta vettä kuule hikkoon tässä. Kiittelin Herraa, tiesin, että Jeesus hikkoili verta meidän synteimme tähden. No minä sain siitä sitten, oli 300, huomattiin, kun pääsin sairaalassa käymään sitten siellä tervehtimässä. Vanhoja muistoja, kun olin joskus töissä ja tuli heti heräs kuule sellaiset muistot, että valtava kuule Jumalan mahdollisuus taas, kun 300 oli tulehusarvot ja kuule hoitajat, että miten sinä seisot, että no en minä tiedä, että, mutta näin nämä vain on. Että. Ja minä olin jo seuraava jo apuhoitajana siellä sairaalassa, 2 vuodessa, kun toinen potilas oli vielä sairaampi ja hoitajat oli niin uupuneita, täysin toivottuin tilanne ja minä, hoitajat ei kerinyt, minä aina kerkisin auttamaan sitä potilasta. Minä kun ne kuule liukasteli siellä ja kuule tempusin. Minä ajattelin kertaa kaiken, että en olisi uskonut, että kuule vielä pääsen tähän hoitohommaan. Ja pääsen kuule käyttämään Jumalan sanoja ja rakkauden sanoja, että kyllä te olette mahtavia te hoitajat, että mitenkä te jatkatte kuule. Hyvä kun pystyssä pysytte, niin vielä kuule kannatella näitä potilaita täällä. Ja Pyhä Henki antoi sen parin vuorokauden aikana jotakin oli, niin minä en uskosta puhunut mitään. Minä en sanonut, että minä olen tässä kuule joku uskova. Vaan Pyhänkin antoi tiedon ja viisauden sanoja. Minä puhun rohkaisin näitä henkilöitä. Minä tuli näin. Minä olen seurannut teitä tosi tarkasti ja sain kuule isolle porukalle evankelioitu sillä tavalla, että he itkivät osa ja osa tuli jo sitten sanomaan, että mistä siihen noita asioita tietoa, että se on ihan just niin kuin sinä sanoit. Ei ne kaikki tarvitse tietää, ne sitten lopussa paljastin ja sanoin, että päästäkää tutkimassa vähän tarkemmin noita asioita tietyiltä sivuilta, niin tietysti kenen kanssa olitte tekemässä. Suoraan itkuu itkivät, koska he tajusivat Jumalan kirkkaus ja Jumalan henki oli siellä ja minä nautin oikein sitä olotta, sain olla lepäämässä kerta kaikkiaan, kun oikein tippuli vaan siellä. Tällainen tämä sana, koska rakkaat, me eletään sellaista aikaa, että meidän tehtävä on mennä, eikä olla vapisevia
haavan lehtiä, vaikka tämä maailma haukkuu ja meitäkin haukkuu niin paljon kuin et mies. Me ei jaksa, mulla on kuule norsun nahka oikein tullut sieltä, me ei jaksa ennen välittää. Tällainen sana, ajatelkaa 90-vuotiaan naisen näkyy 1968. Oletteko kuullut? Ei muista kuitenkaan. Mie enpi ihan muutamia kohtia täältä. Tässä on hyvin monia kohtia, mutta tämä rauhan aikana tapahtuu sotavarustusten supistumista monissa maissa, myös Norjasta. Tämä on lähtenyt Norjasta. Kolmas maailman sota syttyy tavalla, jota kukaan ei ole odottanut odottamattomalta suunnalta, ja me olemme yhä valmistautumattomia. Kukin olimme aivan niin kuin 9. huhtikuuta 40. Tässä on vielä muuta, mutta sitten täällä on tämmöinen, otan näitä muutamia kohtia. Ristin ottamisen ja Jeesuksen seuraamisen julistuksen sijalle tulee viihde, taide ja kulttuuri, sinne missä pitäisi olla herätys. Hätä- ja parannuskokouksia, tämä tulee tapahtumaan suuressa määrin juuri ennen Jeesuksen toista tulemusta. Ja onnettomuus murtautuu päällemme. Moraalin hajoaminen, avioliitot, uskottomuus, homoseksuaalisuus, väkivalta, seksi televisiossa, väkivalta yhteiskunnassa. Norjaa kohtaa vertaansa vailla oleva moraalinen hajoaminen. Ihmiset tulevat elämään niin kuin naimisissa olevat, olematta naimisissa. Yhteen muuttaminen ennen avioliittoa lisääntyy suuressa määrin. Tämä on tätä päivää ihan normaali. Sitten täällä on tällaisia pahimmat ajateltavat murha- ja väkivaltakirjoitukset lavastetaan näyttämään kaikista intimimmät asiat, jotka kuuluvat avioliittoon. Näytetään ruuduissa. Tämä tulee tapahtumaan ja sinä tulet näkemään sen toteutumisen. Ne lait, jotka meillä on ollut tulollaan rikkomaan ja kaikesta epärehellisyyttä tullaan näyttämään silmiemme edessä. Jos ajatellaan radio, sen verran ihan seuraan vähän tämän maailman ohjelmia radioita, niin siellä puhutaan niin hävyttömiä, että ennen, että ei kuule voi ennen tavan kuule ristitty, niin ei viiti kyllä kuunnella. Niin sellaisia juttuja kuule levitellään niin kuin naiset ja miehet, että aivan hävytöntä. Maahanmuutto ja kolmas maailmansota. Ymmärrän, että tämä elä säilyy sillä tavalla. Tämä on tullut näin tapahtumaan. Kansaa köyhistä maista virtaa Eurooppaan. He tulevat myös Skandinaviaan ja Norjaan. Kansa ei pidä siitä. He ovat täällä ja tulevat olemaan kovia heitä kohtaan. Heitä tullaan kohtelemaan yhä enemmän kuin juutalaisia ennen sotaa. Silloin meidän syntimme mitta on täyttynyt. Tämä tapahtuu aivan ennen Jeesuksen paluuta, ennen kuin kolmas maailmansota syttyy. Siitä tulee lyhyt sota. Kaikki mitä olet sodassa kokenut, on vain lastenleikkiä verrattuna tähän. Se alkaa tavallisena sotana, mutta se tulee leviämään ja se päättyy atomipommeihin. Ilma tulee saastumaan niin, ettei sitä voi hengittää. Ja tämä kohtaa monta maan osaa. Afrikka, Amerikka, Japani, Australia, rikkaat maat. Vesi tulee pilantumaan. Emme voi viljellä maata siellä. Ja ne, jotka ovat jäljellä rikkaissa maissa, yrittävät paita köyhimpiin maihin, jotka eivät ole vahingoittuneet. Siellä heitä kohdellaan niin kuin me kohtelemme heitä, eivätkä he ole halukkaita ottamaan meitä vastaan. Aatelkaa, 90-vuotias nainen näkyy, tämä on ollut selkeä näky 1968. Tämä nainen kertoo, että hän ei tule näkemään sitä. Hän on jo kirkkaudessa sillä tavalla. Mutta aatelkaa tämä kansojen vaeltaminen tänä päivänä Eurooppaan noista eri maista ja tämä kaiken näköiset nämä sorat. Raamattuhan puhuu näistä, että näin tulee tapahtumaan. Ja just niin kuin me ymmärretään se, että nyt kun me nähdään, että ajatelkaa nämä heti positiivisesti tästä. Ajatellaan, että Jumala lähettää meille tänne kuule nämä muslimit ja kaiken maailman
minkälaisia uskovia siellä sitten, onko uskottu mihinkä, niin ajattele, he tuovat tarjottimeen nyt meille tänne, että me saamme rakastaa heidät terve, kun me täällä puhutaan työvoimapulasta ja kaikesta, että kun meillä ei ole työntekijöitä, ei ole hoitajia eikä tämmöisiä. Kun nyt tullut ja ovat hallitus päättäneet, että näin tullut, niin mehän siunataan hallitsutojen rukkoilla ja niin kuin Raamattu osoittaa, että meidän tulisi pitää muukalaisesta ja näistä, meidän tulisi pitää vaan huolta. Ei valiteta, vaan kun nähdään, että kertaa kaikki, että kun me ei nyt mennä sinne Afrikkaan eikä sinne kuule ihmisiin joukkoloihin, niin julistetaan nyt täällä kuule omalla maaperällä kuule Jeesusta, että Jeesus kutsuu teidät ja haluaa tuoda tänne niin, että saatte Jumalan armon ja pelastuksen rakkauden lahjan ottaa vastaan vapaaehto. Se avaa elämään todellisen onnen suunnan ja tarkoituksen. Kyllä noissa televisiot on kahtu, niin ei ne ole niin onnellisen näköisiä. Mutta Raamattu lupaa sitä, Jumala rakastaa kaikkia ihmisiä. Hän on luonut ja antanut elämän näillekin. Ja ystävät rakkaat, eikö me voida julistaa evankeliumia? Me julistetaan televisiossa määrätietoisesti, opetetaan sitä, että yhdenkään kohdalla ei jää Jumalan armo turha. Puute on vähän tulkeista, mutta rukoilet, että Herra antaa myös näitä tulkeja. Ei vihata heitä. Siunatta, koska me tiedetään, nämä ajat tulee muuttumaan. Kyllä tulee tapahtumaan, niin kuin on siitä profetoitu, että tulee semmoisia järjestyksiä Suomen kansan kohdalla, että tänä päivänä kivet jo huhtaa enemmän kuin kristikansa. Kristikansa sanoo monta, että ei kuule mitään, kuule mitä te höperätte kuule. Te ihan tyhjiä pelottelette, että meillekin kun puhuttiin Venäjästä ja noista, niin monet kuule piispat ja papit sanoo, että kuule, mitä te pelotte? Mutta no ei me pelotella, mutta me puhutaan niin kuin Jumalan sana sanoo, että meidän tehtävä on varoittaa joku, että varoituksessa varsin on hänen päänsärky. Me tehdään sen rakkaudesta Jeesukseen, koska me rakastamme näitä ihmisiä. Että ystävän rakkaat, miettikää, ajatelkaa sitä, että iäisyyden missä ihminen viettää. Iäisyyden. Ja hän on uskonut meille sanan. Että on Jumala, joka rakastaa luotuisa ihmistä. Jumala on meitä suomalaisia siunana monella tavalla. Hän on siunana ja hän on auttanut. Ja me olemme osoittaneet, kun näissä kokouksissa, mitä olemme, niin me on nähty konkreettilla tavalla, miten Jumala rakastaa meitä, jotka ollaan monella tavalla uskottomat ja epäonnistuneet. Niin hän vain rakastaa ja hän rakkaudestaan vain sanojen kautta hän parantaa ja valtava nähdä, kun vapauttaa. Ja kyllä tuolla oli pohjoisessakin, kun siellä Herra, kun vapautti ihminen, ne huutivat, kun palo siirreli, kun demoni hengen lähti. Ja kerta kaiken, että ihan piti mennä oikein lähelle, kuule, että kuule, elää ihan niin kovasti, että mutta kun ne kuule kysynä meitä, että kuule, kun ne lähti kuule purkkaantumaan, niin eikä me huudettu. Me vaan sanoin, että kuule, Jeesuksen nimessä ja veressä on vapaus. Iloitsen tuo Seijan noista sanoista, että kertaa kaikki, että kun on sanossa, niin vaikka kuule ellässä et saa kunnia, vielä tulee kunnia, tiedä se. Niin se on valtava sanoma ja heti kuule henki alkaa elpymään kunnia. On tärkeää, että me siunataan niitä, jotka tekee työtä ja palvelua niillä lahjoilla Jumalaa, jotka itse kullekin Herra on antanut. Mutta nyt sitten parempaan puoleen. Hesekielissä pysytään edelleen. Ja Jumalan mahdollisuudet, ne on rajattomat. Vaikka me ihmisinä ollaan monella tavalla heikot, ja me ajatellaan vain, että no kun meillä on vähän suomalaisia, että kuule pitää täällä piilossa olla ja täältä vähän varovasti julistella. Vaan me tiedämme asemamme ja oikeutamme, että me ei olla mitään kuule ketä tahansa, vaan Jumalan, vaan me olemme sinä olet, ja me ollaan Jumalan valitsemia, Jumalan kutsumia, ja hän antoi meille tehdä. Meidän tehtävä on olla julistamassa vapautta synnin orjuudesta. Me tiedetään itse kukin, kun me oltu orjia, niin ei se ole se elämä kovin mukavaa. Mutta ajatelkaa, ei ole kysymys siitä, mitä me on tehty. Me ollaan kaikki pois poikettumaan epäonnistusta. Mutta ajattele se, että kun me ymmärretään se oivallista tämä, mitä Jeesus on tehnyt. Ajattelkaa, että hän, niin kuin äsken oltiin tuossa ehtoilla, me jo aamulla ensimmäiset ehtoilla oltiin. Meillä on niin rakasta, kun me muistellaan Jeesuksen kärsimystä ja hänen ristin kuolemansa, meidän synteimme,
meidän sairauksiemme tähden. Mutta myös se, ei vaan se, vaan myös se, että hän nousi, hän ei jäänyt hautaan, vaan hän nousi ylös ja hän istuu isän oikealla puolella, ystävä rakkaat, ja hän tulee takaisin. Ja jos nyt hengessä ihan vähäkään ottaa herille, niin kuulkaa, minusta jo tuntuu siltä, että kuule, Jeesus on tänne jo kuule nousta ihan ylös, että kuule, hakemaan, katselemaan sillä silmällä, herättelemään kansaa, että ettekö te ymmärrä, minä tulen pian takaisin. Niin vaan sillä sanoo, että niin kuin hän meni sinne, hän tulee samalla tavalla takaisin, ja mitä varten, että me vaan saataisiin olla myös siellä hänen kanssaan ikuisesti. Tämä Hesekielin sana sanoo tällä tavalla, niin hän sanoi minulle, ihmislapsi, voivatkohan nämä luut tulla eläviksi? Mutta minä sanoin, Herra, Herra, sinä sen tiedät. Hesekiel 37:3. Nyt jos ajatellaan nämä pakolaiset, niin kyllä ne voi hengellisesti olla aika kuivia luita. Mutta ei tarvitse olla, kun ne suomalaiset pakolaiset, mistä tuntuu, että meillä on ihan yhtä kuivia. Ei paljon enempää henkipiisi. Mutta sitä varten meidän tulee herätellä. Jumala sanoo, herätkää, ja vielä kerran herätkää. Niin kuin eräältä henkilöltä kerran kysyin, että onko se sillä teidän paikka, kun ollaan herätty, että sanoit, on. Minä heräsin aamulla sängystä. Oikeasti, jos me rakastetaan Jeesusta, ihan oikeasti, jos me rakastetaan Jeesusta, niin ystävät rakkaat, meillä on hätän sieluista. Kyllä minä olen monta kertaa täysin, mutta minä olen niin vakavissa ja vaarallisissakin tilanteissa, että se olisi Herra varjelu, en varmaan täällä ole. Minä uskon näin, että Jumala on kahdella, että tuo on niin puupää, että se menee, kun se jonkun näön saa läpi harmajan kiven. Se luottaa enemmän Jumalaan kuin ihmisiin. Ja jos rakkaat, Jumala haluaa sitä, että me ei katsota niin, meillä voi olla likinäkyvää näkyvää maailmaa, mutta kaukonäköön näkymättömän maailma, koska tämä näkyvä maailma, tämä on ajallinen maailma. Miten me täällä reagoimme, miten me puhutaan täällä, miten me toimitaan täällä. Todellinen maailma on näkymätön maailma, joka on paljon todellisempi maailma, ystävät rakkaat, kuin tämä näkyvä maailma. Silloin kun me tunnetaan hengen maailma ja me nähdään, että Jumala on hyvä Jumala, hän on rakkaus. Mutta monta kertaa, kun me siinä unen sumussa ollaan, niin me ei nähdä, mutta sanan kautta me voidaan nähdä Jumala ja hänen tekonsa ja se, että hän välittää. Kun kasvat hengellisesti, voi tulla vaikeuksien aikoja, jolloin kohtaat vaikeita haasteita, mutta älä joudu epätoivoon. Nyt me eletään semmoista aikaa. Rakkaat turkulaiset, jota kalapelkoja vielä maksan tänne niin pitkään kuin peukalo heilu, niin maksan Turkuun kalavelkoja. Rakkaan Juho-velin talonpoika, joka oli vedotusti pastori, joka hänen korpeen tuli julistamaan evankeliumia. Toi meillekin kuule isolle perheelle jopa junassa laittoi kannonnostokoneet, että me kuule siellä kuule kantoja nostettiin sillä koneella, raivattiin peltoja. Ajatelkaa, minä olen niin vanha mies, että minä muistan tällaisen ajan. Ja ajattelin, minä saan nyt kuule olla täällä kuule julistamassa niitä kuule taivaallisia kantoja kuule sillä tavalla, että Jumala saa meidän sydämestämme ottaa ne epäuskon kannot ja juurakot sillä tavalla Jumalan rakkauden asteen, että me voitaisiin nähdä Jumalan väkeviä tekoja. Älä inhoa itseäsi tai nurise, jopa silloin kun kukaan ei huomaa sinua. Ei yksikään tarjoa apua, huolimatta kaikista vetomuksista. Kieltäydy silloinkin lannistumasta. Totuus on, ette ole sivuutettu. Se, mitä tapahtuu, on Herran koulutusta ja opetusta, että nousisi jaloillesi. Ajattele, kun minä aivan kuin oivasin, kun nyt on tulla sairaasta. Kertakaa, että kuule, pääsin kertausharjoitukseen. Elämässä sillä tavalla minä olen saanut monennäköistä nujakkaa koppia. Ja sillä tavalla, mutta Herra vie aina kertausharjoitus, minä ymmärrän. Mitä on, kun ihminen on sairas? Mitä on, kun ihminen on ahdistunut? Hän on epätoivoinen. Sairaala on paikka, missä parhaiten sitä näkyy. Ja minä aivan kun huomaan, että voi, että kuule, Herra oikein terotti minun hengen silmäni ja näkökykyni, että
Meillä on tehtävä sen epätoivon keskelle julistaa uskoa ja toivoa. Kunnia Jumalalle. Eli älä joudu epätoivoon. Ja seisoisit vahvana, hän treenaa sinua, hän haastaa ja asettaa sinut seuraavalle kirkkauden tasolle. Ajattele kyllä nyt, kun Herra on sillä tavalla antana näkökykyvä, että kyllä olisin iloinen, että sain taas olla siellä. Sanotaan, että kaikki koituu niiden parhaaksi, jotka Herraa rakastavat. Ja kun sitten sain kokea sen, että ajattelepa, kun lääkkeet ja kaikki tämmöiset hyödyt, sain kokea siitä, että ei ole kipua. Niin kuin meillä on alkuunsa sovittu, että epäuskon sana, jos tullut joku, niin me heti nyvästään hihasta. Se tarkoittaa sitä, että ala puhua uskoa. Mutta Jumala voi. Jumala ei tunne rajoittamia mahdollisia. Meillä on silloin lihallisuutta hyvin paljon, kun me alamme syöttää lihan kautta, suun kautta niitä, että missä Jumala on. Raamattu sanoo näin, että Jumala on kaukana yhdestäkään. Ei ystävä rakas sinustakin. Vaikka kuin tuntui siltä, että sinun tunne-elämä, sinun mielesi ja sinun ajatusten rakennelma, ne tulee meidän vaan sen takia on tärkeää, että me joka päivä sidotaan kaikki ne viholliset ja lihalliset ajatukset, joita me sidomme Jumalan sanalla, Jumalan sanan auktoriteetin alle, että ei enää liha, vaan Jumalan henki saa hallita meitä. Ja ystävät rakkaat, se on kuule mielenkiintoista. Kertakin, että voi kauppaan, niin mennä vaikka kuule ilman rahapussia. Herra yllätti ja Herra on kyllä yllättänyt sen jälkeen monta kertaa monella muullakin tavalla. Mutta hän ei ole pettänyt koskaan. Ei merkitse se, kuinka kamalalta kohtaamasi haaste saattaa näyttää. Älä juokse paikasta toiseen etsimässä apua ihmisiltä. Täytyy sanoa, että minä olen pettynyt monta kertaa ihmisiä. Joskus nuorena uskovana vaikeuksia oli, niin minä aina sanon. Ja sitten Jumala on tämän vuosien varrella opettanut, että elä puhu mitään vaikeuksista. Elä puhu kenellekään mitään vaikeuksista. Päinvastoin, kun oli silloin sydänleikkaus, niin tuntui, että koko maa kääntyi ylös alas. Ja alkoi, että mitähän syntiä se on tehnyt. Kyllä me varmasti sitä kuulee riittävästi, mutta onneksi ei ole minun syntilystä kysymys. Vaan se, mitä Jeesus teki, siitä on kysymys. Aivan samalla tavalla kuin eräs vanha Jumalan patriarkka erään kerran soitti ja alkoi kertoa omaa elämänhistoriaa, miten paljon hän on tehnyt. Vakavasti sairaan. Ja kun minä kuuntelin, minä sen täällä voinut kertoa, mutta terästän muistia ihan sen takia. Kun hän kertoi, niin minä, että kyllä olet ollut ahkeri. Kerta kaikki, mutta minä haluan sinulle sanoa muutamalla sanalla, mitä Jeesus on tehnyt sinun puolesta. Ja sanon, että sinä olet terve. Tarkoitti sitä, että meni 2 vuorokautta. Mies, joka piti olla parantumaton sairas. Se sana vaikutti, kun hän oivalsi, hän ymmärsi, mitä Jeesus on tehnyt. Monta kertaa me yritetään Jumalaa miellyttää. Me yritetään miellyttää Jumalaa tekemistä. Me oli sellainen reissu, kun ajattelin, 20 vuotta oli esikoulussa. Ajattelin, Jumalan valtakunnan työn valmistautuminen. Esikoulu kesti 20 vuotta ja se oli vain ammattimetsurina. Ja ajattelin, minkä takia minä hirveästi revin ja tein, että minun ruumis oli jo siinä kunnossa, että kuule, heti olisi saanut vasussa kuletella, jos ei olisi mulle isä raivana tietä ja kuule, vapauttana minut niistä tehtävistä. Esimiehet tulivat sanomaan, että kuule, kaikilta lopputyö. Minä sanoin, että minä olen ihan arvellut toisinpäin, että mulla vasta alaa. Minä olen kiitollinen siitä, että tulitte tämmöisen ruumisen kanssa. Ja kyllä tämä ruumis on saanut. Koska minä tein syyllisyydestä käsi hyvin paljon ja tein siitä käsin, että minä miellytän Jumalaa. Ja minä tein sillä tavalla, että yritin jopa koko seurakuntaa pitää pystyssä ja kaikki maksut, mitä olin, maksoin sen takia, että minä miellyttäisin Jumalaa ennen kuin tuli päivä päivien joulusta. Jumala näytti, kuule peijo. Itse asiassa minä olen tehnyt kaiken. Minä räkkään itseasiassa. Minun arvo on ihan sama, vaikka minä sylekisin kattoon. Kun sinä luotat, mitä minä olen tehnyt. Sen kun minä opin ymmärtämään, niin yksi rakka työs, että kuule, taistelutti muuttuvat toisenlaiseksi. Ei ollut ennen kuin niin ahasmielinen toisia kohtaan, eikä
epäonnistuneita kohtaa. Vain ymmärsin sen, että Jumalan armo on jotakin paljon suurempaa. Ja se kuuluu kaikille kunnia Jumalalle. Se ei ahdista. Me ei tarvitse ahdista. Minä ihmettelin, kuule, siellä Vetsurin porukalla, kyllä kuule sellaisia noitaroita olivat ja kuule, siis aivan kauheita porukka, mutta minä ajattelin, että kun ne minua alkoivat pelää. No pelikäsen ne kuule, kun minä löin sellaisia kuule puukkoja sinne ja lakitekstiä, että kuule ne kiertivät kaukaa, että minut laitettiin erämaahan olemaan yksin yhden 10 vuotta, että minut erotettiin ihan eri paikkaan, että minä lähelläkään toisiaan. Kyllä kuule siinä esikoulussa alkoi oppia, mitä Jumalan rakkaus on, kuule, kun olit siellä kuule erämaassa yksin ja kuule kuuntelit siellä, että missä sinä Jumala on. Hän sanoi, että ei ole kuitenkaan kaukana yhdestä. Ajatelkaa sen jälkeen, kun avattu työ, hedelmälliseen työhön, niin totta kai vastustajakin ollut, mutta sitä työtä ei kukka kyllä pystynyt estämään. Jumala, minkä avaa. Ja ajatelkaa tänä päivänä evankeliumi mennyt kaikkiin kansakuntiin. Enpä olisi uskona kuule silloin, kun siellä kuule hakkasin kuule siellä korven keskellä, että tulee vuosien joukossa, että sinä lennät maailman ääriin. Viime vuoden aikana ajatelkaa, vaikka meillä ei rahoja eikä mitään pitänä olla, että me päästään sinne. Ei ollut säästöjä, ei ollut, me vaan on tehty. Jumala vain sanoi, että eräänä aamuna, kun katsoi sähköposti, oli lenkillä ja avaa sähköpostin puhelimesta ja siellä on kutsu Kenia. Minä heti soitin Aulikille, että me ei pitää mennä Kenia. Ja kuulen viikon matkeen, että heti ilmoittauduttaan sinne. Ei varusta mitään tietoa. Viikon matka. Usko on tekoja myös sillä tavalla, että me otetaan niitä uskon askeleita. Ja kun me lähdettiin näitä askeleita ottamaan, niin varat tuli. Saattiin jopa palakka siltä viikoksi. Aatelkaa. Toinen oli sitten, aatelkaa, tuli kutsu Etelä-Afrikkaan. Että no ei tää ainakaan. Tuli kutsu vaan, että Veijo ja Aulis. Se oli kutsujana semmoinen henkilö, että oikein kuule hirvitti minua. Että tuo mies kyllä täytyy olla uskossa. Hän sanoi, että Jumalan pyhä henki puhuu teille, puhuu ensimmäisenä Veijo ja Aulis. Matkanjohtaja sanoi, te lähdette mukaan siis. Kerta kaikkiaan. Enpä olisi uskonut, että kuule, Jumalan voima viedään katsomaan niin läheltä sinne kansakoulun apataimin keskellään näkemään, mitä on todellinen usko. Mitä usko Jeesuksen merkitti. Me saatiin kokea sellaista rakkautta. En ikäpäivänä olisi, että kuule, kun mennään sinne, että meistä pidetään niin, että meillä on vartijat joka puolella, viedään semmoinen vartijoille alueelle. Ja sanotaan, että Suomessa on 4-5 tähden hotelli, niin tämä on varmasti 7 tähden hotelli. Kertaa kaikki, että kyllä oli kultaa ja siellä oli vaikka mitään. Joku sanoi, että se on menestysteologia. Herran täytyy vain näyttää se. Semmoiset sängyt oli ja kuule, kaikki oli niin sillä tavalla, että kuule, he olivat kokenut sillä tavalla, että heidän täytyy näille suomalaisille kylmille kavereille näyttää jotakin, mitä on rakkaus ja mitä on lämpö. Me oltiin erityishuolenpidossa ja kuinka nämä johtajat sanoivat, että he panivat heti merkille, että te olette suomalaiset, olette kuuliaisia. Kun teille annetaan tehtävät, te heti tottelette. Ja me kyllä ajateltiin, että ei täällä voi olla tottelemata, kun Jumala osoittaa rakkauttaan. Ja just tämän Jumalan sanan toimivuutta siellä, kun me oltiin opettelemassa ja oppimassa, mitä tarkoittaa todellinen raamattukoulu. Ja joskus me ihmettelee Suomessa, miksi me täällä, niin kun me kyllä tankattaan kyllä sanaa, että joo, että kävi humaus. Kun minä ennustin ja katso kuului kolina ja louta hengä toisia louta. Täällä ne kuule opettivat tällä tavalla ja liittyen, kun siellä oli paareilla ihmisiä tuota, 2 viikkoa, pari vuoden viikkoa täällä opetuksessa siellä, ne joutuivat olemaan Jumalan sanan kuulossa. Ne opettivat Jumalan sanan niin kuin on kirjoitettu, ei ne jossitellut, että jos te ette näe, vaan ne puhuu kielillä ja ne oli niin täynnä Jumalan henkeä, että ne avaan pursuvat kerta kaikkiaan. Mä ajattelin, voi tämän rakkauden kuule tähteen, kun minä saan kuule Suomen tänne kylmään talveen ja tänne kylmään ilmapiiriin lanata, niin mä teen kaikkeni, että
en myrkyttäisi, vaan toisin niin kuin Jumalan alkuperäinen tarkoitus, että Jumala on rakkaus ja meidän kautta se rakkaus voisi kanavoitua myös ystävä rakas sinun, että sinä saisit kokea, että sinut rakastettu ja sinut hyväksytty ja Jumalan sana on se, joka toimii. Kunnia Jumalaa. Sana näin sanoo, että Jumalan sana ei tyhjennä pala, joka se saa aikaan sen, mikä sille on tarkoitettu ja mikä sille on annettu. Jos rakkaat, tämä on ollut tämä syksystä, kun lähdettiin liikkeelle, tämä on ollut mielenkiintoista sillä tavalla, että kertaa kaikki, että tuntuu, että on ihan niin kuin Hilja Aaltonen profeeta, että nyt on just niitä sanoja, mitä Hilja puhuu vähän ennen kuolemansa meille, mitä tulee tapahtumaan. Ja jos ne ahjot, ei se ollut niin mukavia ne sanoja, mitä joutuu läpikäymään, kuule kun mankelin läpi menet, niin ei se kuule kenen rutiset, tai kuule omat mehut pois niin, että jää se mikä on tarpeellista, jää se mikä on Jumalasta ja ymmärretään sitten, että Jumala on hyvä, mutta niin kuin tänä päivänä ja nämä elämän olosuhteet, niin tuntuu, että niistä ei pitäisi niin kuin ajatella, kun ymmärtää sen, että me eletään täällä jo nyt ihan kaikkisuutta varten. Meidät on kutsuttu ja lähetetty sanalla rohkaisemaan, ei painamaan. Kyllä me ollaan kaikki epäonnistu. Minä ainakin olen tuntunut, että ajattelin sillä tavalla, että miksi ei Herra lähettänyt näitä tohtoreita ja näitä paljon parempia ihmisiä sillä tavalla julistamaan tätä sanaa, mutta kuule tämmöisen vaan kuule ressukan laitto, vaikka minä en ole ressukka sillä tavalla, minä tiedän, että minä olen arvokas ja että se yksinkertainen evankeliumi voisi mennä niin, että minä voisin katsoa silmiin ihmisiä, sanoa, että sinä olet arvokas ja sinä olet rakastettu ja sinä olet välitetty, sinä olet kaunis. Sinä olet aivan täydellinen, sinä olet mitään sellaista, mikä ei olisi täydellistä. Jumala kun loi, niin ei hän tehnyt meistä keskosia, vaikka mullekin sanovat, kun minä synny, että minä olen keskonen. Mutta sen sellikaveri on täällä kanssa, niin nyt ei tämä vielä olla, mutta vaan onko. Sanoit, että keskonen, oli lääkäri sanonut, että ei ole mitään toivoa, mutta Jumala kuule ajatteli näköjään isän ja äidin sanojen kautta, että minä annan tulevaisuuden ja toivon. Ja uskon, että he puhuvat sitä, että niin äiti kertoi ja puhui, sanoi, että kun sinä olit ihan semmoinen, oli vaan luut ja nahka, niin sanoi, että sinä olet kuin kreikkalaiskatolinen pappi. Minä heti imasin ne sanat, kun jo aivan jo varmasti silloin ymmärrin, mitä äiti oli, en muista, mutta mä ajattelin, jaa, tämä pappi. Olipa tuo mikä pappi, kun se on Jeesuksen pappi. Olipa se sitten se liturgiapuoli, mikä tahtoo, saa julistaa uskoa ja saa julistaa toivoa, että Jumala rakastaa jokaista luottuisa ihmistä. Kunnia Jumalalle. Aamen. Eli tämä oli mahdoton tilanne Hesekielissä ajatella, mutta Jumala käski Hesekielin profeetoida luille. Aatelkaa kuinka monta kertaa. Aattelepa Aulikki profeetoi. Mene katsomaan sieltä ohjelma 100 polveryn pastori. Jos tietäisitte lähtökohdat, mistä mentiin. Aulikki oli niin sairas. Hän oli niin sairas. Hän oksentti koko matkan. Junassa tultiin. Minä sanoin, että sinun ei tarvitse tehdä mitään. Minä profeetoin hänelle koko aika. Ei hän edes tiedä, mitä hän tulee. Minä profeetoin hänelle koko aika, että sinulla on helppo homma, sinun ei tarvitse tehdä mitään. Mieho ja pojan sanoi, että sinun tulee vaan istua siinä. Ajattele, miten kuulijaisuus palautti. Viimeisessä ohjelmassa. Ohjelma numero 100. Joku profeetaalinen merkitys on ohjelma numero 100. Yksi kaksi alkaa profeetoida Sauli Niinistölle. Käykää katsomassa. On aika tarkka 105 vuotta ennen, kun hän tuli presidentiksi. Ajattelkaa eräs kerta profetoida luille. Jenni Haukiolle oltiin matkalla, vaan pyhänkin sanoi, että tulisi ottaa yhteyttä Jenni Haukioon. Aulikki ottaa puhelu siitä ja siellä vastaa Jenni Haukio. Taas Aulikki profetoi siitä asiasta, mihinkä virkaan, mihinkä tehtävään joutaa tulemaan tämä kansan äiti. Aatelkaa, aika kuivia paikkoja siinä tilanteessa puhuu, mutta kansamme äiti, kansamme isä. Ja voiko joku sanoa, että meillä ei ole hyvä presidentti? Jos on jotakin valittamista, niin mennään polville ja siunataan ja rukkoillaan. Meillä on hyvä kansanpäättäjä. Jos on jotakin
suhdetta, niin mennä ja siunata ja rukkoilla. Ei paineta, koska Jumalan sana sanoo, meidän tulee siunata esivaltaa, siunata kansan näitä edelläkulkijoita sillä tavalla, jotka meidän eteen tekevät työtä. Kunnia Jumalalle. Jos huomaat olevasi tilanteessa, jossa näytät olevan yksin Herran edessä, ja kaikki ympärillesi näyttää kuivalta. Herra on pyytämässä sinua, voitko antaa elämän tähän tilanteeseen. Hän pyytää, ihmislapsi, voiko sinne tulla muutos. Hän odottaa sinun toimivan hänen sanansa varassa. Hän haluaa sinun laittavan kaiken oppimasi käytänteen. Tätä me opetellaan tuon aukin kanssa. Siis jos ajattelet, että no, tämä on helppo. Minä sanoin, että niin helppoa, mutta kyllä me opin tuonnekin taistelemaan. Ja täytyy sanoa, että mielenkiintoista on. Ei käy kuule matka aika pitkäksi. Ei 600 kilometriä tuntu, kun siinä muutama sielunhoito oli tuolla välissä. Kuule tosi vakavia ja hankalia tilanteita, mutta se oli niin palkitsevaa kerta kaikkea. Tuntui, että kuule, tuntui, että velatti, tuntui, että ne oli saatavia, kun nähtiin, että Jumala toimii. Jumala vapauttaa ihmiset sitteistä ja kahleista. Saatana on semmoinen, joka pettää ja valehtelee ihmisille ja hajottaa ja sotkoo niin paljon kuin kerkiä. Mutta Jumala tuli Jeesuksessa ja antaa elämän ja antaa ylläkylläisyyden. Kohtaamasi haasteet ovat leipää sinulle. Ajattele, kun sinulla on haasteita, se on leipää sinulle. Ajattele, se on leipää, koska Jumala sen kautta sinua kasvattaa. Ei ole uskoa, jota ei olisi koiteltu. Ne on mahdollisuus osoittaa uskosi Herraa kohtaan ja näyttää todeksi hänen sanansa. Sen tähden kieltäydys olemasta toivota. Kieltäydys olemasta toivota. Me ei, sillä tavalla meillä ei tämmöiset, jotka niin kuin näitä eurosackpotteja voittele, niin ne on aika hiljaisia ollut meidän päin jostain. Mutta aina kun on epätoivoiset syöpäpotilaat, aivan siis niin hirvittäviä tilanteita. Joskus tuntuu, että meinaa itsekin siihen kuiluun joutuu, kun se epätoivo tällä kansalla on niin valtava. Mutta mikä siinä on positiivista? Näillä epätoivoisilla ihmisillä, jopa jumalattomilla ihmisillä, he ottaa meihin yhteyttä. Voitko rukkoilla meidän puolesta? Minä olen kuullut vaan joltakin saa numerolta. Ja ystävä rakkaus on niin palkitseva, kun saa ihmisille puhua Jumalan profetaalista sanaa, rohkaista heitä, tämä on mahdollisuus, kunnia Jumalalle. Julista jatkuvasti terveyttä, onnistumista, menestystä ja voittoa Kristuksessa Jeesus, että sinä menestyisit ja eläisit kauan maan päälle. Jos rakkaat, puhutaan menestysteologista, jos joku haluaa, joku sanoo, että meillekin, että te puhutte menestysteologista, että tervetuloa näihin kuule puseron sisälle, tiedät mitä se menestys tarkoittaa. Se tarkoittaa tuskaa, se tarkoittaa paljon kyyneleitä, se tarkoittaa paljon ahdistusta. Minä monta kertaa sanon, että joku katehti, kun aulukki on niin tosi kaunis. Minä haluan, voin sanoa salaisuuden, minkä takia se on. Aulukki tietää, mitä on itkeä. Me tiedetään, mitä on itkeä tämän kansan puolesta. Nähdä tuskaa, nähdä vaivaa. Oli tässä keväällä semmoinen tilanne. Eräs pastori otti yhteyttä meihin ja sanoi, että on tämmöinen tilanne, että voitteko mennä tämmöiseen tilanteeseen, kun perheessä kummittelee. Ja hän kertoi tällä tavalla, että siellä on sellaisia tilanteita, että perhe joutui lähtemään koko kodista pois, oma kotitalo oli. Ja siellä oli käynyt eräs luterilainen pappi ja hän oli käynyt siunaamassa sen kodin No vähän aikaa oli ollut hiljasta. No sitten soitti tämä vapaan suunnan papilla kiireempi sillä tavalla, että hänellä on joutunut sen. Se antoi sen tehtävän meille ja meillekin oli silloin, mutta just oltiin Turusta keväältä, oltiin sillä matkalla. Mutta no me heti mennään, kun lauantai, vai oliko se sunnuntaina, täältä, no mennään sitten tapaamaan sitä perhettä. Ja siis vapaapäivä, joku oli ainut vapaapäivä, niin mä sanoin huilla tässä monen poikia käydä kahtomassa ja tapaamassa tuota perhettä. Ja me tehtiin heti strategia, sotasuunnitelma, sillä tavalla, millä tavalla mennään kohtaamaan tuota perhettä. Ja me kyseltiin Jumalalta, kuinka me toimitaan. Me ei toisille, mutta kaikkia asioita ei puhuttu.
Me mentiin uskossa täysin luottaen Jumalan, jos meissä on Jumalan henki. Ja kun Sara sanoi, se mikä on teissä, se on suurempi kuin mikä on tässä maailmassa. Ajatelkaa, kun me mennään sinne, me tajutaan, kun me ovi avataan, että mentiin hirvittävien demonisten voimien keskelle. No ei me kuule ohta kurtussa siellä oltu, vaan me kuule heti otettiin, emme tuomitten vaan mänty. Vähän aikaa me kuunneltiin tämän perheen tarinoja. Kylmät väreet meni kuule selkäpiitän läpi ja sitten Pyhä Henki 1-2 Aulikille oli puhunut, että anna 50. Ja mulla oli sama 50, oli koko ajan 50 kuva oli silmissä ja Aulikki antoi sen 50 emännälle ja minä annoin välittömästi 50 isänne. Eli meidän tuli murtaa tämmöinen asia, kun monet jumalattomat ajattelee, ja nämä okkultisti harjoitavat, että ne uskovat on semmoisia, että ne vievät rahaa. Niin ajatelkaa, Pyhä Henki vaikutti tämän kautta, että murtu semmoinen muuri heti sitä eistä. Ja sitten minä niin kuin miehenä koin, että minun tuli sille miehelle puhua semmoisia asioita sillä tavalla, ei yhtään tuomitakseen, vaan se, että mitä vihollinen saa aikaan ja mitä Jeesus saa aikaan. Ja kerron omasta elämästä muutaman esimerkin. Ajatelkaa, lukot apautui välittömästi. Mies sanoi, että ei, että siis on niin hirvittävät ne demoniset, kun ne pitää sellaista kolinnoa ja meteliä siellä, että sanoo, että siellä ei ole, ei erkki ihe. Sieltä kyllä lähtee. Ajatelkaa, oltiin tämmöisen tilanteen keskellä. Ensimmäinen este murtui. Siinä Aulikki huolehti vaimosta ja lapsista. Ja me ajattelin, että no, lapsilla on hyvä kasvu maaperä. Rakkaus meillä heitä kohtaan. Ja minä olin niin kuin, ihan niin kuin asiantuntija, vaan siinä kuuntelin ja sanoin, että joo, että meillä on lääkkeet tähän, että me ei kuule epäillä yhtä, mutta meillä on ihan selvä resepti teille. Että ensimmäinen asia on se, että tottuu on se, joka tekee vapauteen. Me kerron ihan suoraan sille mieleen. Minä kysyn, haluatko vapauteen? Ja mies sanoi, että eihän voi tämmöisen pelon alla tai kauhun alla enää elää. No nämä edelliset kävijät, hän ei ollut tämmöisestä puhunut mitään. Ne olivat siunannut. Eli siunannut ne demoniset voimat vaan lisäksi, että kyllä enempi virtaa ja voimaa. Mutta me tehtiin sillä tavalla, että me vapautettiin näistä asioista. Ajatelkaa, isäntä ensimmäisenä kun vapautti, niin silmät oli kuule kuin leipälapia. Tuli Jumalan henki ja Jumalan rakkaus. Ja me kuule halattiin niin, että kuule mies sai kokea jotakin, mitä on isällinen rakkaus ja lämpö. Aulikki välittyy vapauttaa vaihdossa. Ja kuule, lasten itkut alkaa loppumaan. Ja sitten minä kerron niille, että haluatteko te ette. Teidän huone, kun he antavat elämänsä Jeesukselle, niin että nyt ne on Jeesuksen omia. Teille on tullut valot ja sitä sen kyllä nekin silmissä jo. Että nyt tuli kyllä kuule jotakin semmoista, että Jeesuksen veri pesi ja puhdisti. Mutta me sitten kysyin, että haluatteko, että jatketaan tämä, nyt vasta alako tämä homma. Ja sitten minä sanoin, että joo, että teillä tässä talossa näkyy semmoisia okkultisia välineitä, kun on tämmöisiä ammattilaisia, jotka ne ei ollut mitään pyhäkoulupoikia. Aloitetaanko kodin puhdistaminen? Annatteko luvan vähän raivata tätä kotia? Mentiin kirjahyllyyn ja Jumalan henki alkoi näyttää välittömästi. Ja se oli hirmuiset säkit oli meille kirjallista materiaalia. Että saadaanko hallintavalta näin? Siellä oli monennäköistä sellaista asiaa, että me ei kuule. Että ensimmäisenä nämä koko tontilta pois. Me otetaan vastuu näistä. Ja viettiin semmoisen paikkaan, että ei viititä sanoa, mutta tehtiin, annettiin pirulle se, mikä piru kuuluu. Mä että pidä oman ja kuule, tehkää niille mitä hyvää. Mutta ei kristittyjen ristiksi. Niihin, jotka niihin kanssa tekee, niin viettiin semmoisen paikkaan, että kyllä me tämän nauratti sen jälkeen, että kuka teillä kamerat on. Siitä sai. Mutta ajatelkaa, sitten mentiin vielä sinne kellariin ja sitten tehtiin lopullinen puhdistus ikkunat auki talosta. Siellä oli nämä pääpirut, suomeksi sanottuna. Mut niillekin annettiin lähtöpäät, että kuule ikkunat oikein kuule lasahtelivat, kun ne lähtivät.
oikein kuule viima kävi, kuule, että oikein hirmu vinkuna, kun ne kuule ne henkivallat lähenee. Taatelkaa, kotiin syntyi valtava rauha. Sitten saatiin tietoa jäljestä päin, että oli tullut jumalat, ne olivat täysin jumalat, näitä tämmöisiä okkultisia hartia. Aatelkaa, jumalat on naapurin seuraavana päivänä tullut tähän kotiin. Ja ne sanoi, mikä kirkkaus tässä kodissa on? Mitä teille on tapahtunut? No nähköön, isännän ja emännän silmät on kuin leipälapio. No he sanoo suoraan, että mitä tapahtuu. He antoi elämänsä Jeesukselle ja kuule ne välineet, joilla he on ennen vihollista palvelua, niin nyt me ei tiedä, missä ne on. Ei me heillekään ilmoiteta. Me vaan tiettiin parhaat paikat. Sen jälkeen ei ole kummitellut. Aatelkaa. Meille on annettu valta vapauttaa sidotut ja kannut. Jos rakkaat, miksi me tänä päivänä lehdistä luetaan niin hirveän paljon kaikkia hirvittäviä juttuja. Ne on just näiden vieraiden valtojen aikaansaamia. Ja aatelkaa kristittynä kantuna meille, sinulle ja minulle on annettu arvovalta näiden yli. Me ei tarvita kumarilla niitä, vaan ne joutuu kumartamaan meitä. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Mutta nyt tämä aika menee ja minä olen vähän tämmöinen kankkeppi kielinen. Ja minun kieleni on vähän niin kuin Mooseksen kieli, mutta Herra on antanut Aulikin, joka on vähän liukkaampi kielinen. Ja on sitten niin kuin Aaron, ja olepa hyvä vähän jatkettaan tästä. Ja kuuntele sinä puhuta. Mitähän tuo sanoo se mies, jonka kautta Jumala on herättänyt kuolleen? Nyt on muuten kuolleesta heräämisen aika, mutta ehkä Veijo kertoo sen jossakin tilanteessa. Aamen. Tällainen sananpaikka tuli Hebreaskirjeen 11. luku. Jotka uskon kautta kukistivat valtakuntia, pitivät vanhuskautta voimassa, saivat kokea lupauksien toteutumista, tukkivat jalopeuran kidat. Rakkaat siskot ja veet, sanan muuttavan voima saa aikaan sen sinun elämässäsi, että olipa sulla epäuskon vuori, mikä tahansa, taloudellinen vuori, sairauden vuori. Joka kerta, kun sinä julistat ääneen Jumalan sanan lupausta, niin se pienentää sitä epäuskon vuorta niin, että tulee päivä päivien joukossa, se on lakeudeksi sedun paappeli. Oli nainen, jolla oli selässään hermojuulipuriste. Usean vuoden ajan hän oli kärsinyt siitä. Ja useassa kohdassa oli siellä selän alueella nämä puristeet ja välilevyn pullistuma. Tämä nainen oli siinä tilanteessa, että hän oli pyörätuolissa ja keskussairaalassa mietittiin hänen leikkausta. Ja siinä oli vain yksi riski. Se riski oli se, että tämä nainen halvaantuisi alaraajoista alaspäin ja olisi jatkuvasti pyörätuli omana siitä eteenpäin. Tämä nainen sanoi, että minä luotan Jumalaan. Minä uskon, että Jumala voi parantaa, ei vielä leikkausta. Tämä sisar tulee Joensuussa kokoukseen eräänä kesäisenä päivänä ja siellä Jumalan pyhäkin antaa Veijolle tiedon ja viisauden sanat siitä, että Jumalan pyhä henki tulee parantamaan henkilön selän, joka tulee istumaan välillä pyörätuolissa, välillä sängyn omana. Jumalan voima koskettaa sinua tänä iltana. Tämä nainen ymmärsi, että tämä sana on hänelle. Ja hän tarttui siihen sanaan, mutta vielä sinä iltana ei tapahtunut mitään. Muista uskon sana, joka muuttaa sitä sairauden vuorta. Tämä nainen vuoden ajan, hän otti Jumalan sanaa joka päivä. Hän kiinnitti jääkaapin oveen. Hänellä oli siellä kodissa makuuhuoneiden ovissa sanapaikkoja, jotka liittyi paranemiseen. Ja vuoden ajan tämä nainen söi sanaa. Välillä pyörätuulissa, välillä hän oli sängyn omalla, kun ei pysty liikkumaan. Mutta hän söi sitä sanaa, mitä me on tänä iltana opetettu. Ja siitä meni vuosi, kun hän oli seuraavan kerran meillä Joensuun kokouksessa. Ja siellä Jumalan pyhä henki on meille näytti, kun me tulimme kokouspaikalle. Meille iski valtavan kovat selkäkivut itsellemme ja jalkakivut. Ja me tiedämme siitä, että monesti Jumala parantaa niiltä alueilta ihmisiä sinä iltana. Ja tämä nainen tuli rukouspalveluun. Emme me hänestä tienneet, emmekä tunteneet häntä. Ja Jumalan voima tuli siihen rukouspalveluun. Ja tuli vaan sanat, että tänä iltana Herra parantaa. Se on selkäsi täysin ja se on vatsasi alueen tietämättä, että hänellä oli tällainen hermojuuripuriste siellä. Ja tiedättekö Jumalan voima, Jumalan sanan parantava lääke, kun tämä nainen oli vuoden ajan syönyt sitä sanaa. Se oli mennyt sydämen uskoksi, että hän oli omistanut sen sanan. Hän tiesi, että sana voi oikeasti parantaa. Tiedättekö sinä iltana tämä nainen, joka oli pyörätuolissa, joka ei pystynyt kunnolla liikkumaan. Jumalan voima kosketti häntä täysin. Hän on täysin terve nainen tänä päivänä ollut meidän kokoussa Joensuussa.
uskossa. Tiedättekö, sitä tarkoittaa, rakkaat siskot ja veljet, sinä eikä olet menettänyt sen sun uskosi siihen asiaan, minkä kanssa sinä kamppailet. Tänä iltana muuta suuntaa, luota siihen. Täällä on henkilö, joka olet, se on kuvainnollisesti, joka olet 59 kertaa sillä Jumalan sanalla iskenyt siihen epäuskon kallioon, sen epäuskon vuoreen, ja sinä olet ajatellut, että tämä ei kannata, minä lopetan. Mutta jatka vielä muutama kerta. Se vuori tulee sortumaan ja sinä tulet näkemään Jumalan sana toimii. Meille tulee mielenkiintoisia puhelinsoittoja ja tuli puhelinsoitto vankilasta liittyen näihin kehitysvammaisiin miehiin, jotka edustivat Suomea tuolla Euroviisuissa. Tänä päivänä kivet huutaa ja näyttää, kuinka epäuskon vuoret ja kolletin päät kaatuvat. Nämä miehet oli ollut esiintymässä Etelä-Suomessa vankilassa ja se vankila oli täynnä elinkautisvankeja, raakoja, murhia ja tuomioita. Ja nämä miehet siellä soittivat ja lauloivat ja keskellä kaiken yksi näistä miehistä oli lähtenyt kertomaan siitä, kuinka hänen polkupyöränsä on varastettu. Ajatelkaa näille rikollisille miehille, joiden sydän on pelkkää kiveä ja kalliota. Kesken kaiken tämän valtavan konsertin tämä mies oli jatkanut, kuule pojat, olisi parempi palauttaa se polkupyörä takaisin. Ajatelkaa, nämä rikolliset, paatuneet sydämet, tuli niin valtava synnin tunto näille vankilassa oleville miehille, että he päättivät kerätä uhrin, että tämä kehitysvammainen mies sai uuden polkupyörän. Kuule koljatin päät kaatuu tällä tavalla. Sitä varten me tätä työtä teemme. Tänäkin päivänä me olemme rohkeasti julistaneet uskossa sitä, mitä Herra on hengessään meille antanut, rohkeasti puhunut uskon sanaa, ja jos haluat lähteä tukemaan tätä työtä, niin tänä iltana on vallan oiva mahdollisuus siihen. Sellainen mahdollisuus, että jos haluat antaa omastasi, niin ilomielellä otamme vastaan. Ja aivan niin kuin Veijo tuossa sanoi, että me elämme koko ajan uskosta käsiin. Me elämme aivan siitä käsiin, että askel A tulee rahaa siihen, askel B. Ja tiedättekö, se kysyy ja se pitää pienellä paikalla Jumala edessä. Se ottaa pienimmätkin ketut kiinni, koska et voi turvata kuin vain yksin Jumalaan. Ja sen luvalla voidaan sanoa, että meillä on tämmöinen rahankeräyslupa ja jos haluat tilisiirtojen kautta lähteä tukemaan tätä työtä kuukausittain tai antaa tällaisen yksittäisen tukeen, niin tuossa etupenkillä on meillä näitä tilisiirtoja, jos haluat olla osallisena tällaisessa työssä. Aamen. Joo, siitä on muuten vain etua sinulle itselle. Sinä voit olla sitten osallisena siitä hedelmästä ja jos kukaan ei tiedä siitä hedelmästä, niin me voidaan sanoa, että hedelmä on kyllä aika mielenkiintoista ja sillä tavalla, että aika pienellä suulla sanelin, että ei ainakaan ylpisty siitä. Että jos ihmisiä pelastuu päivittäin, ihmisiä parannuu television kautta, kaikkien näiden kokousten kautta, niin onko se hedelmä silloin huonoa? Jos ihmiset vapautuvat sitteistä ja kahleista, kysy rakkaat, se on täysin Jumalan työtä, kaikki kunnia hänelle. Raamattu täällä ihanalla tavalla sanoo, että huomatkaa tämä, joka niukasti kylvää, se myös niukasti niittää. Joka runsaasti kylvää, se runsaasti niittää. Kukin antakoon, niin kuin hän sydämessä on päättänyt, ei surkeille eikä pakosta, sillä iloista antaja Jumala rakastaa. Jumala on voimallinen antamaan teille runsaan määrin kaikkea arvoa, niin että teillä on aina riittävästi. Kaikkia voidaksenne tehdä runsaasti kaikkea hyvää. Ja sitten tämä 11 jaettaessa sanoo hienolla tavalla, näin te kaikessa rikastutte ja voitte harjoittaa kaikenlaista anteliaisuutta, joka meidän kauttamme saa aikaan kiitosta Jumalalle. Jos rakkaat sinun antisi, te saa aikaan kiitosta Jumalalle. Ei ole niin helppoa lähteä, niin kuin nytkin käytti, niin 1500 kilometriä vaan käytiin pyrähtämässä. Ja kuulkaa, jos tiedätte vähän niin pohjoisista ihmisistä, niin siellä ei ole rahakukkarot ihan kuin niin löysällä. Että, mutta me teemme uskossa. Me ei ole katsottu, mitä se maksaa, vaan me on sovittu sillä tavalla, että niin pitkään kuin bensaa on tankissa ja leipää pöydässä, niin me tehdään. Koska me tiedetään, että jos me ei tässä ajassa saada palakkaa, niin me tiedetään, että Jumalalla on aikaa, ystävät rakkaat, ikuisuus maksaa palkkaa. Mutta me haluttaisiin sillä tavalla, että sinä pääsisit sen antisi kautta osalliseksi myös siitä siunauksesta. Ajattele, ymmärrä ja mieti, mistä on kysymys. Ei ole kaikki lähtemässä. Ei tämä sillä tavalla ole semmoista, että tämä on niin herkullista aina. Aina joutuu kuolettamaan lihan ja ajatelkaa viikonloput. Monet sellaiset hetket olisi niin mukava sormia ja varpaita liputella sillä veissä, vaan
me on valittu, että me halutaan olla pelastustehtävissä sillä tavalla, että Jeesus saa pelastaa ja Jeesus saa vapauttaa. Ja hän vain antoi sen käskyn meille ja me halutaan olla siinä kuulijaisia. Ja sinä voit olla siinä myös tukemassa meidän työtä sillä tavalla, että annat sen uhrin ja annat. Herra, me kiitetään siitä, että sinä itse, Jeesus ja Jumala, sinä olit antaja, sinä annat viattoman uhrin niin, että meillä elämä olisi tullut Jeesuksen. Sydämessäsi koit, anna sydämesi mukaan Jeesuksen nimessä. Herra, siunatkoon tämän annin Jumalalle kunniaksi. Aamen.